uusi yritys kokeilla. Tänään mä oon tekemässä burgereita ja mulla kävi sääliksi tot vatuu, kun se ei päässyt, kuvailtiin Amarillossa KPL-burgerin tekemistä. Se ei silloin päässyt tekemään, niin mä oon kutsunut nyt Valtteri Luoman tänne. Ole hyvä, tuu estraadille. Tervetuloa. Terve, kiitos. Yes. Hauska nähdä pitkästä aikaa. Todella pitkästä aikaa. Mahtavaa olla täällä. Mitä sulle kuuluu? Ihan hyvää. Mulla on ollut oikeastaan aika hyvä viikko tällä viikolla, että toi synkkä marraskuun saatiin pois alta ja joulua odotellessa, niin mikäs tässä? Joulua odotellessa. Ootko jouluihminen? No, en mä oikein osaa kuvailla itselleni, että minkälainen mä oon. Toki on se ihan hieno juhla ja tälleen, mutta mä en oikein jaksa sitä semmoista hössötystä ja kaikkea niin, ylimääräistä. Jos menee yli. Et on, juu, et on. Ei löydy jouluvaloja kämpästä, eikä vaihdettu, tiedätkö, koristetyynyjä punaisiksi ja tällaista. Ei, aina toisaalta, ne on tunnelmallisia. Niin, on, ei ehkä itselle oikein. Koitetaan 2.4. päivä sitten syödä kinkkua ja niin. olla perheen kanssa, että ei sen enempää. No se, mutta tänään me ei syödä kinkkua. Tänään siis homman nimihän on nyt siis se, että me väsätään tässä Vatun kanssa semmoista herkkuburgerit toisillemme. Herkku. Herkkuburgerit. Herkku. Niin, toivotaan. Ja sitten mä keksin tähän nyt tämmöisen lisäjutun yhtäkkiä, että syödään tulisia vinksejä. Mä en ole ikinä syönyt silleen mitään tulista. Sama. Niin meillä on täällä nyt 5 eri tulista kastiketta. Ja vinksit tällä hetkellä uunissa, ne alkaa itse asiassa olemaan aika rapsakaan hyvän näköisiä. Aika poistaa näitä. Käännetään tuosta ainakin virrat pois. Niin. Jälkilämmöä siellä. Niin, edetään niin, että molemmilla on 10 vinksiä syötävään. Ja täältä päästä lähtee, niin näkyy niin kuin vasen laita. Täältä on miedon, että mä oon koettanut ränkätä näin nyt tälleen. Mä en tiedä, sitten meillä on vahvin täällä niin kuin oikeassa päässä, mikä on 3 poppamiehen ja sitten on Texas Peto ja Tabasco. Niin tää on nyt 333 000 Scovillen soossi. Että tämähän ei ole mikään niin kuin maksimisoossi. Jengihän vetää jotain 2 miljoonaa ja semmosia, niin eihän tuo nyt ole paha ollenkaan. En tiedä. Mä veikkaan, että se saattaa olla mulle aika paha. Ootko tulisen ystävä? En oo yhtään. Siis, mikä on niinku tulisinta, mitä sä oot ikinä vetänyt? No varmaan ketsuppi. Ei oikein. Siis mä en käytä yhtään tulista. Mä niinku jotain thaimaalaista ruokaakin, niin kun menen syömään, niin aina yritän ottaa sieltä sen kaikkein miedoimman vaihtoehdon. Joo. Mitä sitä ei tekisi? Joo, siis kaikkea pitää kokeilla. Pitää ehdottomasti. Mäkin ootan innolla tätä, koska toi yksihän noista on avattu purkki. Mä oon tän aikanaan ostanut Jaajon innottamana lypsytubesta, niin halusin testata maistaa Hot Sauce poppamiehen habanero. Tää on niinku 5/10 ja tää oli mun mielestä semmoinen, alkuun se vähän oli niinku poppa, mutta poppamies. Niin, epävirallinen sponsori. Joo, niin mut se ei se ole oikeasti tuli. Tuo on mun mielestä enemmänkin 3/10. Sen takia se on tossa tokana. Tämähän on kans, tää niinku Texas Pete, niin ei toi mistään tää kohdassa. On ketsuppi. Noniin. Et silloin aloitellaan. Ja mennäänkö nyt siihen, että otetaan uunista noin. Joo. Sä voit hoitaa. Tuossa on patalappu siinä. Siis tämä. Kyllä. Et oo tosissas. No, sitä mä oon käynyt. Eikö mä pitänyt polttaa suutena, eli käsiä? Ei pala kädet, kun otat vaan sitten. Noiden homma kotiin. Mä en tiedä, miten ne tää on tosiaan sori, mä puhun koko ajan sun päälle. Mutta ihan oikeesti. Nää on hyvän näköisiä. Siis tälläkö tää otetaan? Joo. Jumala. Tolleen ton homma pelittää. Miehuus testi heti. Mihin mietän asetan täällä? Ton lautasen päälle tuohon sivupöydälle. Sinne. Tää on hyvä. Ai. Meillä on tossa refemonitori, tossa vähän aina menee silmät sinne. Katsotaan, että miltä tuo kuva näyttää, mutta tosiaan upeaa. Tää tallentuu tänne YouTubeen katsottavaksi, että jos et ehdi nyt seuraa kokonaan ja sua kiinnostaa ylipäätänsä katsoa, niin sä voit myöhemmin tulla katsoa vaikka huomeen sen videon sit loppuun, mitä missasit. Ja mulla on täällä chatti auki, eli jos tulee jotain sinne voi, sen takia tää on myös live, mä tykkään siitä ominaisuudesta, että sit jengi voi reagoida tuolta ja laittaa jotain kyssäreitä. Jos teillä on Vatullekin jotain pahoja kyssäreitä liittyen mihin tahansa sun elämään muuten, niin ei tarvitse liittyä edes mun elämään. Saa kysyä, ja multakin tosiaan. Niin otetaanko me tälleen niin uunin kuumana täältä, kun tämä on kuitenkin tulisuushaaste? No siis me odotellaan tässä nyt pian hetki ennen kuin siitä ensimmäisen. Pitääkö puhaltaa? Pitää vähän puhaltaa, annetaan niiden hetki jäähtyä.
Okay. Mitä meiltä löytyy tänään? Käydään vähän läpi. Tämähän on niin kun, siis tärkein asia hampurilaisessa pihvin jälkeen. On se, että minkälaisen sä otat siihen tämän sämpylän. Joo, okei. Okay. Paras olisi itse tekemä sämpylä, meillä ei ole nyt niitä. Meillä ei ole nyt niitä. Ei niin. Ole niin. Mennään, tämä on, mä oon todennut tämän erittäin hyväksi, tämän Vaasan. Niin tota, nämä on hyvät, käytetään paahtimen kautta, niistä tulee semmoinen sopiva rapsaka. Ja tota, tietenkin salaatti, 3 eri sipulia, tomaatti, paprika, sit on juustoi. Näkyy tonne, joo. Oikein laatu. Se, pirkka ja eikö, nyt ei ollutkaan chili cheddaria, tää on ihan... Ihan chatter. Meillä on nyt taisto Rainbow versus Pirkka. Niin on. Siis todellinen. Saa valita, kumpaa käyttää. Käytsä K-marketissa vai SS? Suositsä jompaa kumpaa ketjä? Ehkä enempi S kyllä. Siis Prisma. Niin. Prisma. Käytiin ostelees Prismas nää tarvikkeet tossa aamulla. Niin mä olin, me nähtiin tänään. Mä olin ihan hukassa. Me nähtiin tänään. Joo. Sä ehit unohtaa. Sä tulit tyylikkäästi, sovittiin, että tullaan miten puoleksi, niin äijä tuli 10 vaille tasan. 10 vaille tasan? Hankalasti. No joo, siis. 20 minuuttia myöhässä, näin voin sanoa tähän. Heti aloin suolaamaan ja sua tähän alkuun. Mä pahoittelin tätä asiaa. Joo. Mä oon aina myöhässä. Siinä oli hyvä. Mä voin myöntää, että mä oon huono aikataulun. Parannetaan. Ai niin, meinas ihan unohtuu, että totta kai me kun tässä syödään noita vinksejä herkutellaan, niin kanan kanssa kuuluu aina olut. Otas sieltä. Me ollaan tota valkattu nyt. Vatu valkkas vähän niinku meikälle tosta bissen. Joo. Ja nimestäkin voi päätellä miksi. Näkyykö se? Kyllä sieltä. Vattuvissy. Vattu. Melkein voisi sanoa jopa, että nimikko olut. No joo. Tää on ilmeisesti... Sä oot juonut tota. Joo, oon kerran maistanut. Tää on tota... En tiedä, tiedätkö, tällä on kuin Sonni Saari. Joo, en itsekään tiedä, mutta... Heidän valmistama tämmönen raspberry sour. Niin, eli niinku vattu. Mä tykkään sour-oluista, niin tota, mä veikkaan, että toi on ihan hyvä. Ja sit tota, mä kävin tossa kattelees kaupoista, niin mä löysin siis Pieru Perseen olutta. En oo aikaisemmin nähnyt, eikä mä edes tiennyt, että ne tekee. Otat sä nyt fokusin sieltä. Jarmo-olut. Siis tääkin on nimikko just sulle. Siis on Jarmo. Joo. Niin. Siis joo, itseasiassa mun pikkuveljen nimihän on Jarmo. Noniin. On. Okei. Okay. Kuulostat siltä, että et ihan usko, mutta... Mä en ihan hiffannut, oliko se nyt vitsi vai ei, mutta tota, se on nyt sulle. Ja tota, tää on siis, onks tää IPAa? Mitä se on jokaisen omalla vastuulla. Joo, tää on IPAa. Eli siis, joo. Mut sä sanoit, että sä et tykkää tummasta, niin mä otin tommosen vaaleen. Erittäin hyvä valinta. Odotan innolla. Jäi vielä kesken noista hampurilaissisälmyksistä. Meillähän siis on sit sinne tulee tota, tietenkin kurkkumajoneesi. Tää on Aura. On, pitää olla, siis se on hyvä. Juu. Sitten on tämmöistä garlic dressing, valkosipulimajoneesi. International. Se on, kyllä. Ja tota, siipiveikkojen medium kastike, toi on ihan älyttömän hyvä makuista. Mä ostin tän ekan kerran, tota, mitä? Siis muutama viikko sitten mä tein vinksejä, niin mä ostin tän siihen, testasin. Se on älyttömän hyvä. Niin valellaan tota noi vinksit tällä. Ja tota... Sitten kun sieltä otetaan aina, mennään järjestyksessä, otetaan tosta sit niinku yhtä tulista kastiketta ja sit siihen päälle sanotaan, sovitaan nyt joka, kun molemmat laittaa 4 tippaa. Ainakin 4 tippaa tulee. Okay. Noit ensimmäisiä pitää, vähän voi laittaa enemmänkin, joo, koska noi ei tunnu missään. Se enää. Mut mua vähän oikeasti jännittää, koska meillä voi tulla aika kuumat oltavat tässä. Kyllä, saa nähdä pysyäkö kaikki vaatteet päällä. Mä otan itelle kanssa täältä lautasen, niin tota... Voidaan aloitella. Nämä 4 oli nyt ne hunaja. Okei, vinksit. Vähän aloitetaan ne siis niinku helpommasti. Joo. Myös sieltä tota itselle se mulle. Ola, se on yes, thanks. Mites tota, mun täytyy kysyä sulta, että mitä itse tykkäät enemmän? Onko se toi tuplaluinen vai toi lihavasara? Toi yksiluinen? Siis, kumpi siis mulla on ollut aina tää niinku tää, mutta tota... Viimeksi kun söin, niin oli ihan älyttömän jees nämä nuijat. Et mä oon siirtynyt tuolta joukkoista tänne nuijan joukkoista. Sä oot nuijan puolella. Mä oon edelleen kyllä tässä tupla. Joo, ja se meni nyt hyvin, että sanoit. No niin, nuija. Niin menikin. Se tiesi sitten. Tiettäkää, totta kai. Minkä takia toi? Se on helppo syy. En mä tiedä. Siis varmaan, se vaan on. Mun mielestä se on ehkä, sen saa niinku tyhjennettyä helpommin siitä lihasta. Joo. Kun tos, en mä tiedä, mun mielestä tohon jää aina. Siellä on se nivel. Niin on, just joo, se. Joo. Siellä tiesit sen. Joo, se on eri. Ihan kuin olisit ennenkin syönyt. No, mut onks ne vaan nää lautaset vai näyttääks nää jotenkin täydyttömän pieniltä nää?
Vinksit. Se voi olla ihan hyvä asia vaan. Siis kun tota, nää jotenkin näyttää ihan älyttömän pieni. Mä tota töräytän tosta tota. Okei. Okay. Tota ja tänne kans. Ja sit tota, kun ollaan nää vedetty, niin valellaan saman tien noi kaikki etukäteen, niin ei tarvitsisi sitä. Ja tietenkin. Sit meillä on kasa läjä hampurilaispihvejä täältä. Jui. Samppa sponsoroi nää. Kiitti Samppa. Kiitos. Niin tota, näitä taisin olla nyt monta näitä, se on 10 tyyliä, niin tota, saa väsätä semmosen burgerin kuin itse tykkää. Kyllä, kyllä. Proteiinia kunnolla. Mm. Joo. Ja tota, lähtääks me nyt tosta, lähtää liikkeelle tästä Texas Pete. Tää ei nyt oo mikään wings niinku tota kastike, niinku oikeesti niin. Itessään. Mutta no eikä sille niin väliin jo. Lisää siitä itelles, mä käännän tosta tuon kameralla vähän. Mitähän täältä tulee? No. Aika reippaasti kuule. Oho. Moro Miro Pakarinen. Siellä kato, kahtelun. Arin poika. Just tos. Onko? Ilmeisesti on. On, joo. Noin. Se on. Siihen se nyt on. Meni ainakin se 4 tippaa. Joo. Tää nyt oli tämmönen kokeilu tähän alkuun. No, selvä, joo. Et näin, nyt lähdetään liikenteeseen. Okei, okay, hei. Meillä on nyt noita aika paljon jäljellä tossa, että... Siis, onks sun nälkä? Ihan törkeä. Niin mullakin. Me on paastunut koko päivän ihan vaan tätä hetkeä varten. Kippis. Chin-chin. Meneekö sen pöydän kautta? Lautasen kautta. Okei. Okay. Tää on aika sotkusta hommaa tää vinksin syöminen. Joo. Pitäisikö ottaa se paperi tuohon? Ehkä. Siis... Edelleen sanon toi siipiveikkojen kastike. Jos teette vinksejä, ostakaa se. Se on aika, maksaa 80€ toi, mutta se riittää kyllä hetkeksi aikaa. No niin, se kyllä vie tämän vinksi next levelille. Ei ollut ollenkaan paha. No ei. No? No ei ollut, ei ollut. Tää oli ihan kiva. Okay. Siis kyllä minä tunnen tulisuutta. Eikö se nyt ole kuitenkin se tarkoitus? Mitä? Kuitenkin, kun kyse tulisesta kastikkeesta, niin pitäähän se on jotain tunteja. Muuten no siis jotain joo. Ei tää nyt tota, siis millään tavalla potki tai mitään. Niin. En tiedä mikä se sana on. Lyö sit saman tien, anna seuraavat sieltä, niin lyö toi sossi alta pois. Joo, hei, pitäis tyhjentää nää. Tyhjennän sinne, joo. Mä menisin ottaa jonkun astian, mikä heitetään luut, mut meillähän on roskista tuon pöydän alle. Niin eikö se ole semmonen niinku roska-astia oikein nimeltään? Jep. Nää on niitä vielä. Joo, ne on ne kaksi. Meillä oli vähän jaettu tälleen, kun me ei tietty paljon tuossa on niinku... Noit vinksejä yhdessä paketissa, niin piti ostaa kaksi pakettia, että varmasti riittää 10 molemmille. Niin siellä oli sitten toinen paketti liekkisiipiä ja toinen oli hunajasiipiä. Kyllä. Näiden jälkeen on sitten liekkisiivet, niin niissä on varmaan vähän enemmän makua jo itsessään. Makua. Joo. Tai kipua. No kummin sen siis haluaa. Mä oon aina miettinyt. Ota siitä sitä siipiveikkoa. Joo, sori. Joo. Niin aina tätä miettinyt. Niinku puhutaan niinku tulisesta, niin... Mä en oikeesti maista sitä tulisuutta. Siis sehän on kipua. No. Mä en ymmärrä sitä, ketkä oikeesti niinku käyttää päivittäin kaikessa ruoassa niinku tosi tulista kastiketta. Siis sehän riippuu, että no joo, tosi tulista, niin eihän siinä nyt välttämättä ole mitään makua. Niin, mutta välttämättä, siis, no, tuo on se tommonen tomaattimaku tossakin. No niin, tää on tommonen tomaattikastike. Niin. Tää ei nyt niinku... Se oli se 4 tippaa. Se oli 4 tippaa. Selvä. Mut siis joo, mä en ehkä mikään kulinaristi ole, mutta se on vaan mun mielipide. Mm. Tämmösenä vauvasuuna täällä kommentoi. Tää sun tullut kommenttiin. Mm-hmm. Sari Paakkari, eihän tosta voi tulla kuin hyvää, kun on Masterchefit asialla. Mm-hmm. Moi Vatu. Morjesta vaan Sarille. Terveiset Sarille. No niin. Ja mä oon aivan samaa mieltä. Ehkä en vielä ihan Masterchefiksi itseäni kutsuisi, mutta... En minäkään. Katsotaan tän illan jälkeen. Jos joku muu kutsuu. Joo. Kippistä. Ihan vedetään nää tästä näin. Niin no niin, tota, siis helpot alta pois. Noin. Ei meidän tarvi varmaan aina. Tää näin. Selvä, selvä. Yes. Joo. Mm. Ai vitsi. Mä kyllä haava tossa suun pieläs. Tuntui nyt jo vähän siinä. Ai. Mun pitää varoa sitä. Näin. Mut siis, hyvä makuisihan nää on. On. Mä oon aivan sottaa hyttyä tai saaks mä sitä paperia sieltä vähän. Ole hyvä. Anteeksi äiti. Voit ottaa itse sieltä. Ei osaa syödä siististi vinksejä. En tiedä osaaks kukaan syö. Onks se edes niinku mahdollista? Ei. Ei.
sormin, kun ne syyvää, niin se on aina tämmöstä. Niin. Sen takia ikinä ei pidä raflas ottaa viimessä, varsinkaan jos on treffejä. Joo, ei. Mä oon kerran tehnyt sen. Mä ottiin triivinksissä ne vinksit, se oli ihan älytön. Siitä ei jäänyt kerrottavaa tän enempää. Joo. Jaetaan vähän nyt hommaa tästä näin, niin päästään eteenpäin. Aloitellaan sillä, niin Metsi antaa sulle tän. Kiitos. Valelle ne, laita sillä on pien töräys siihen vinksien päälle, niin mä aloitan tästä sitten keräilemaan tätä hampurilaishommaa tähän näin. Mitäs meidän aloittaa? Pilkottavaa vähän löytyy. Siis meillä on joo pilkottavaa tosiaan, on tossa sipulit ja paprika ja tomaatti. Mä otan tosta noin sipulit, niin ei tarvi sit hieroa silmiä, kun on koskettu. Siis näitähän ei saa kun on nää tulisimmat kastikkeet, niin sit varot, että hieroa silmiä tai muuta, ne ei saa joutua. Onks sun mulle mitään suojalaseja? Mulla on tapana aina hieroa silmiä. Ei mulla kyllä oo. Uimahan nyt sun kiitos. Täytyy pitää mielessä nyt vaan niinku, että... Mie mietin jo etukäteen, kun siellä rupeat kohta noita sipulia tossa pilkkomaan. Niin. Ootko kuullut sitä pro-tippiä, että uimalasit päässä, kun kuoriin, niin ei rupee silmiä kirvelemään? No siis varmaan on ja jo totta. Ja myöskin plussana tulee se, että näyttää todella järkevältä. Kehottavasti. Mutta mä oon kuullut sen, että kun huuhtelee veitsen siinä välissä, kun leikkaa. Että se ei niinku... Se jotenkin mitätöi sen homman. Mulla on myös, kun mä sanoin, että mulla on vauva suu, niin mulla on myös vauva silmät. Koska mä en myöskään kestä tuota sipulia. Hyvä, että sä otit ton pilkkomisvastuun. Mä aloitan tän, koska sit mä haluan paistaa tätä sipulia sinne hampurilaisen sisään. Tässä voi olla, mutta se on hyvä, jos se kyynel tulee tässä vaiheessa. Niin. No se tulee joka tapauksessa aina. Se voi tulla siellä lopussa uudestaan, mutta sit ei tarvi Ai niin, isän. Niin. Okay. Mitä? Et sä meinaat itkeä itti sun ajan. Siis meinaan. Joo. Se on mun rutiini. Ei siinä. Pahoittelut kaikille. Mitäs mä nyt teen? Mä annan avuta. Onko se nyt sivelty siellä? Me ei tarvitse. No meillä on tässä kaksi veistä, niin sä voit ottaa tosta sit kuule tomaattia tai paprikaa silvottavaksi. Mutta otan vähän lukea täältä chattia aina kanssa samaan. Sori, jos mä en ihan heti huomaa, jos sinne tulee viestiä. Se sallittakoon. Mä otan vaikka ton tomaatin tosta. Onhan nää Pesty. On. Ootsä pessyt käden? On, totta kai. No niin hyvä, mäkin pesin tuossa just äsken. Aloin. Se tehtiin kaikki jo, se valmistautuminen ennen. Joo, kyllä. Hyvä, kun sulla on tää yksi leikkolauta, niin me voidaan oikein niinku sepäistä tässä. Vetää toista sormille. Ei vedetä. Ja mitä mä teen? Siis tästä tulee hyvä, kun paistaa noit pihvit tossa pannulla. Mä jo ajattelin, että tuo kamera ei ihan tähän asti ylettäisi, mutta kyllä se näköjään. Nyt pitää tulla hyvää tavaraa. Mä itse asiassa leikkaan tuonne toiseen, niin näkyy toi sun... Nää voi siirtää tästä eestä pois. Näkyy toi sun työskentely. Se oli just se, mitä mä en toivonut, mutta... Totta kai. Tää on sitä viihdettä. Nyt on jännä paikka mulle. Noin. Niin, mä vedän tämmösiä hienoja slaisseja. Joo, tee semmosia, mitä voisit lyödä sinne väliin. Onko hyvä toi leipäveitsi tohon hommaan. On. Rodi valitti, kun viime viikonloppuun vai milloin se oli sen kaa tehtiin. Onko se liian paksu, kun se vähän? Ei, se on ihan hyvä. Ja lyön ne tonne kuppiin siis. Niin. No tää nyt on tommonen pallo. Se on semmonen. Niin, Rodi valitti, että mulla on ihan tylsät veitset. Siis joo, voi jotain väriä noihin vois kyllä laittaa. Väriä? Vai millä tavalla tylsä? Tylsät. Voi vittu. Ei mennyt kauan kuin ensimmäinen puujalka. Joo, ei riittänyt aivotoiminta tähän. Ei itse. Mä en jo pahoittele valmiiksi, että välillä vaan tulee jotain. Hei, tässä ohjelmassa ei ole mitään onks tää sellainen ohjelma? Tää on semmoinen ohjelma, että ihan meidän oman näköinen. Ei tarvii. Voi saa sanoa, rajoittaa itseä. Sylki suuhun tuo. Joo, ehdottomasti. Moro Elmer. Huomasin, se tuli tuonne paikalle. No niin. Se on kyllä tuommoinen kohtelias, kun siellä tervehdit kaikki. No. Miksi mä heitän tonne roskiksi? Meillä on roskis tässä pöydän. Joo. No, sä oot tottunut laittamaan sinne. Tää on niin, vähän eri kokoisia. Ei se mitään haittaa. Mulla jäi juttu kesken tosiaan, että kun pihvit on paistettu, lyö nää sipulit sinne
sitten tota pannulle sen jälkeen, niin imeytyy vähän sitä rasvaa ja kuulottaa nää semmoiseksi kivaksi. Se on kyllä jees. Hyvää rasvaa. Mä en tota itse asiassa tarvii ees tuot koko sipulia. Sulla ei alkanut silmät tarpeen. Ei, tää oli joku ihme sipuli, ei niinku käynyt ollenkaan. Ihme sipuli. Kyllä mun yleensä vuotaa vähän okay. Tippalinssiä, kun tota, noit pilkkoa. Jahas, kello onkin tuon. Tiedätkö mitä tää merkkaa? Kello on ton verran. Minkä verran? No mitä se nyt tällä hetkellä just on, kun sä katot kelloa. Niin ai. Sen verran. Se on vingsaika. Mulla on paha aavistus. Siirrytään tota kastikkeeseen okay, eteenpäin. No niin, selvä. Nyt päästään maistamaan. Meillähän tulee kuitenkin jo tulisempi vingsi täältä. Niin tulee. Ja siihen tulee lisäksi nyt sitten. Tää on nyt se 3/10 asteikolla. Joo. Eli tarjoilepa sieltä. Vaikka siinä lukee 5/10, mutta ei ole tehnyt niinku omat arviot. No siis, koska ei tää ollut 5/10 oikeesti. Nyt tehdään niin päin, että mä otan tän. Sä otat nuija. Oliko tää nyt sulla otan? Ei sillä väli. Ihan sama. Koska vaihtelu virkistä. Sä saat vetää nyt. Hei, tuli thanks. Vähän tavaraa mukaan. No niin. Sitten tuli. Sieltä. Tää on ollut selkeästi kovas käytös. Ja nyt mä vaan, siis oon mä käyttänyt ruoanlaittoon, pistänyt jauhelihakastikkeeseen ja semmoiseen. Kiitos poppamies. Joo. Joo, sanoit säkin lapsena aina, että poppaa. En. Et. No en tiedä sanonkaan, en muista. En muista ainakaan tämmöstä. Onko sulla joku muisto niinku tämmöisestä? Ei, siis musta tuntuu vaan, että jotenkin erityisesti sulle. Tietenkään omasta lapsuudesta ei mitään muistikuvia ole luonnollisesti. Niin. Ja nyt se 4 tippaa. Joo, laitan tasan 4. Sä laitat 4 tippaa. Jos tää on liian vähän, niin me lisätään. Laitetaan tätä, tää on vielä helppoa. Me aloitetaan tälleen rauhallisesti. Ai niin, kun me otetaan vielä toiset. Niin tota. Joo. Mut niin, mun mielestä tuntuu, että niinku pienet lapset sanoo aina. En tiedä, onko se helppo suuhun se. Seuraavassa kokkijaksossa Sampan kanssa lehtipihviä. Oho. Oho, siis, päästään no muijimaan. Periaatteessa. Samppa ei kyllä suostu ikinä siihen. Mua ei tervehdytty. Moro Joona, mun pikkuveli on kans broidi seuraamassa tuolla striimiin. Mä en tiedä, sulla on itse asiassa. Et mulla on broidi. Sisäluksia. Okei, okay. Meitä on 5. Kato. Meillä on aika iso perhe. Joo. Monta siis teitä? Teitä on 4. Siis lapsia 5. Teitäkin on 5? Joo. Okei. Okay. Eli niinku 7. Joo, sama. Sama. Wow. 4 poikaa, 1 tyttö. Teitä on 5 poikaa. 4 poikaa, 1 tyttö. Eihän. Joo. Mitä? No sille. Wow. Maistetaan. Sille. Ja nyt ei. Tää oli aika ihme sattuma. Wow. Siellä just rohkeas suuhun vaan. Ja mehän syödään nää kokonaan. Me ei jätetä mitään. Mm. Tää on tota. Mm-hmm. No kyllä ton huomaa, että toi oli liekkisiipi. Se. Okei. <Okay. köhön> Mistä sen huomaa? Ai noista. Se maku oli semmoinen vaan parempi. Ei muuten. Muuten ihan samaa tavaraa. Pääsi muutama yskä. Se ja jotenkin iski. Reaktio. Jää kurkkuu vaan jumiin tuota. Kannattaa nielasta. Joo, se jeesus. Ei pureskella kunnolla. Ei mulla tunnu oikeastaan vielä mitään. Niin, ei mullakaan. Joo, ei. Helppo tää, mutta oota, kun päästään kohta. No niin. Mä en tiedä, onko tää Tabasco nyt sijoitettu oikein. Tää on niinku meillä toisiksi tulisin. Pitäisikö se avata ja miltä se näyttää? Kurkataan tässä välissä. Lukeeko siinä niinku esimerkiksi määrät? No tämähän on tämmönen, mikä on pizzeria pellassa, niin tota siellä pöydässä. Tässä itse asiassa, eikö tässä lukenut, että tämä on se 200 000. Niin. Et tai mä siis 200 000 plus. Joo, mä en tiedä mikä tämä on tämä Nagajologia. Tämä on niinku 8/10 poppamies arvostelu, että onko tämä nyt sit alle vai yli 200 000 tässä kovilleen. Joo. Niin mä oon tämän laittanut nyt sit toisiksi pahimmaksi. Lupeen enää vuota. Pitäisikö jossain vaiheessa varautua esimerkiksi jollain maitolasilla tai jollain? Meillä on jääkaapissa kyllä maitoa ja tota, jogurtti ollaan varauduttu siihen, mutta niitä saa ottaa vasta sitten, kun striimi on ohi. Aha, niin. Niinhän me sovittiin. Joo. Sovittiin. Joo. Maistetaanko pisse? Totta. Sulle maistuu.
Maistuu. No kai se nyt maistuu, jos tarjotaan. Ei tippunut varpailla. Mä korkkaan tästä tulee. No siellä voit muuten itseasiassa tarjoilla tuonkin. Tiedätkö mikä juttu me unohdettiin kokonaan? Jos tietäisin, niin varmaan osaisin vastata tähän. Mäpä tiiän. Mä voin kertoa sulle. Siellä jalkojen alla vasemmalla on tommoset. Aivan, kato! Mehän ollaan valmistanut, kun tää on kokkiohjelma. Niin kuin kaikki varmaan tietää, niin siis kokeillahan pitää olla essu. Totta kai. Mä laitan sen essut päälle, koska tuo on niin sotkusta hommaa myös toi syöminen. On. Ei sotketa meidän vaatteet. Ihana jouluset nää. Totta kai. Just puhuttiin siitä, että sä oot jouluihminen. Niin... On. Mä en ehtinyt oikeas kysyä, että oot sä jouluihminen. Kyllä mä tykkään joulusta, se on ollut aina silleen, meidän äiskä aina koristelee kaikki paikat himasen. Joulu on semmoista, että silloin menee porukoille viettää aikaa. Ja... Se on kyllä just sitä. Mä en osaa solmittaa tuolta. Niin... No pitääkö auttaa? Se on kiitti. Rusettiin meinasin tehdä sinne. Se, se olisi varmaan pysynyt noinkin. En nappaa mistään muustakin. Se on se naru. Se pitkä. Nakajolokia 20 kertaa tulisempi kuin perinteinen tapas, koska on poppamiehen sivut. Niin on, sehän mä voinut poppamiehen sivut katsoa. Kuulitko? Okay. Sano suvestaan. Et se toi nakajolaki, mä teen sulle. Se mitä mä äsken esittelin nyt, se toi keskimmäinen puteli. Joo. Se on 20 kertaa tulisempaa kuin tavallinen tapasko. Eli toi, vähän toi mitä nyt tossa alussa maisteltiin. Aivan. Se on kyllä Texas peteen, mutta... Originaal tapasko ihan saman makusta. Juu. Samppa Salmi, ette halua haastaa. Katsotaan. Hei! Vettä tuohonkin. Olisit nyt niin kohtelias. Ja totta kai. Sitä ei sit kovin. Kuinka kireelle? Voin tätä ne... Ei, en heitänyt mitään vitsiä. Minkään. Joo, ei. Sitomisiin liittyen. Noin. Sut on sidottu. Sopii sulle. Niin, myös sulle. Mätsää. Yes. Tosi hyvin. Nyt maistetaan olutta. Okei. Okay. Eli vattuolut. Ja Jarmo. Veljeni mukaan. Oli tommonen ääniefekti siellä. Oli. Hei, tämähän on oikeesti vadelmainen. Hmm. Onko mitään tuttua? Vatumakusta. No niin, miltä se vattu siis maistuu huulilla? Kyllä, tää maistuu oluelle. Joo, hyvä. Tää on miten mä kuvailisin? Joo. Semmoin, siis makee ja sit on tää tommoinen kirpeä. Mm. Mä tykkään noista. Se on myös hyvä se Brooklynin Belair rooli. Souri. Kyllä. Se on sininen pullo. Ja tää on mä en oikein osaa sanoa mitään tästä. Maistuuko se ihan perusoluelle? Niin. Siinä ei oo mitään tommoista makua. Mä vähän mietin, kun mä ostin sen. Siis se on varmaan aika perusolut, mutta mä halusin ostaa sen nyt, että kokeilee. Joo, oliks tää nyt sitten, sanoit sä jonkun, kun sä esittelit tätä, että siis, mikä tää niinku on. Se on Piero Perse. Ipa. Se on Ipa. Joo. Piero Perse on joo. Joo. On, mä fanitan sitä, se on hyvä sivu. Niillä on hyviä juttuja. Joo, tiedän kyllä itsekin tämän. Joo. Piero Perseen. Mut joo, me ollaan saatu edes jotain aikaiseksi. Sipulit ja tomaatit on leikattu. Riittääks nuo tomaatit? Varmaan riittää. Me tehdään kuitenkin vaan kaksi hampurilaista. Yksi per naame, niin ei tarvii ihan hirveästi. Meillä on noita pihveäkin 10. No laita sinne. Joo. Ole hyvä. Ota toi. Miksi juuri se? Nyt mä ajattelin, että... Eikö paprika ole sun suosikki? Kyllä mä tykkään paprikasta. Ja se leikkaaminen on... Mä en osaa leikata. Veit sanat suusta. Koitin kierrellä. Mutta oli pakko myöntää. Kyllä mä tiedän, miten tää tehdään. Joo. Tee sit semmosia siis sinne hampurilaisen. Niin totta. Et voi sisälle siis... Tehdäänkö noita... Semmosia, mitä on subissa. Niin. Juu. Subissa. Joo, just sellaisia. Joo, semmosia. Leikkaa semmosia. Sä tiedät, miten ne tehdään. Mä tiedän. Noniin. Mä olen tästä leikkeleen. Enää ei muuten tunnu ollenkaan suussa mikään. Mulla vaan tuntuu tuo Jarmo tuolla suussa. Kato, tuntuu päässä. Mä en tiedä, mä voin kanssa olla rehellinen, että mulla ei myöskään ihan hirveästi tajua, että miten tää nyt
oikeasti pitäisi tehdä, mutta joo, joo. Mä teen siis tämän näin. Tämähän on omalaatuinen ohjelma. Niin on erittäin. Jopa ainutlaatuinen. Kyllä. Kato. Ei sä saat sieltä. Joo, joo. Mä oon niin hienosti. Laitat sä ruokaa itse? Paljon. Totta kai. Siis oikeesti laitan. Toi vaan teet ruokaa. Mitä sä teet? Se on semmoinen, mitään pakko tehdä ruokaa. Et voi elää. Ei oo pakko. Sä voit hakea sapuskaa tai tilaa volttia tai... Ai mikä on bravuuri? Niin siis mitä sä, sitä? En mitä mä bravuuri, että siis mitä sä yleensä teet niinku arkena, semmoista arkiruokaa? Mitä se on? Hyvä kysymys, mutta kyllä se pitkälti koostuu niinku vuorotellen kanaa tai jauhelihaa tyyppisesti. Niin. No, se mä... se... no ehkä niinku... No, se kana ja riisi on varmaan yleisin, mitä tulee syötyä. Mut sit myös joskus esimerkiksi ihan tota jauhelihaa riisi, eli onko se sit niinku lokki tyyppistä. Niin siis jauhelihaa riisi. Juu. Mä jotenkin, on, mä oon vähän tällä hetkellä kyllästynyt tohon pastaan. Mä en tiedä miksi. Mullakin oli jossain vaiheessa tossa itse loppukesästä. Siis mä söin varmaan 4 viikkoa jotain pastaruokia vaan. Niin mä en oo tehnyt varmaan sen jälkeen niin kuin ehkä kerran kaksi. Mut joo, siis tota... Mä oon vähän, en tiedä mistä se johtuu, mutta tota... Kyllä sitä nyt koittaa aina vähän keksii uutta, ettei kyllästyisi just tolleen, mutta... Näin, kyllä se on paras ruoka, mikä tulee nopeita. No. Tai, niin. Entäs mikä se on sitten semmoinen, kun on semmoinen oikein hyvä herkkupäivä tai joku, että sä teet jotain sapuskaa, niin tota... Ai tai, siis, tai bravuri. Millaisesta herkkupäivästä puhut, semmoisesta epätieteellisestä vai? No, me mennään siihen kohta. Okay. Niin kuin, että mitä sä niin kuin syöt, jos sä meet ulos syömään jotain, just niin kuin tuommoista herkkua, mutta tota... Paha. En mä tiedä. Mun mielestä mä teen joskus aika hyvää lohipastaa, mutta tota, lohipastaa. Kaverin ohjeella. Mitä sä teet tytölle, jos tulee sun luokse syömään? Ei oo vielä. Onneksi se ei oo kukaan. Ei se kyllä oo. Sit pitäis keksiä jotain hienompaa. Okei. Okay. Nyt oikeesti pistät aika pahoja. Koska... Niin, ei oo tullut tehtyä. Ei oo tullut tehtyä. Sehän on ihan oma syy. Mä en tiedä, miksi mä heitän ne tonne. Siis joo, nämä on niinku tuoreet ja noin menee pannulle. Noniin, se on ihan todella hyvä. Just näin. Niin ei ole tullut oikein tehtyä. Mikä, onko sulla joku? Auta mua vähän, ettei tämä mene ihan toi... yhtä päivä vaan. En mäkään ihan hirveästi kyllä niinku vaihtele mitään reseptejä, kokeile uusia ruokia tai silleen innoissani laita ruokaa. Et se on just usein menee tuolla jauheliha ja kanalinjalle ja sitten niitä vähän vaihtelee, että niinku miten... Yhdistelee riisiä, pastaa ja perunaa ja näin, mutta tota, yksi semmoinen kyllä mitä on tehnyt, mitä tykkään, niin pasta carbonara, se on helppo tehdä. Tein itse asiassa just pari viikkoa sitten. Se on helppo tehdä ja se on älyttömän maukasta ja se on kyllä semmoinen. Se ei vaadi paljon noita ainesosia. Ei. Ainut, ja niin kuin se on halpa muuten, ainut mikä siinä maksaa on se juusto, jos haluaa semmoisen kunnon juuston siihen. Juu, totta. Niin. Olisiko parmesaania? Vai mitä laitat? Tuossa on varmaan siis mitä se on? Onko se parmesan juustoa se? Eikö se ole? Jostain netistä mä katson reseptiä tai sitä juustoa. Kai se on sitä, en mä tiedä nimeä. Joo, se on siis kyllä erilaiset pastat. Niin. Pestopastaa, ootko ikinä tehnyt itse? Okay. En tiedä edes mitä se on. No teet pastaa ja laitat sinne pesto. Mitä on sitä pesto? Semmosta vihreätä. Avokadoa semmosta siis. Ei oo avokadoa. Mitä pesto? En mä osaa vastata tuohon, mutta siis okay. Pesto on mauste. Okei, okay. Selvä. Onko se semmoista vihreätä pastaa? No niin, se on vihreätä. Yep. Okei. Okay. Totta, joo, mutta esimerkiksi tämmösiä pastoja. Kuulostaa hyvä. Se pärjäilee. Koitan syödä ruokaa silleen vähän ajatukselle, että on vaan niin mitä polttoainetta. Sä oot urheilija, niin siis... onko teillä joku tämmönen, että siis pitääkö teidän syyä jollain tietyllä tavalla, vai onko se vaan ihan, että miten itse tykkää? No siis totta kai sitä pitää koittaa terveellisesti syö, mutta itse on koittanut vähän mennä silleen, että ottaa sitten viikonloput vähän rennommin, että onko se sitten niinku... Saa vetää semmoisen cheat meal. 7 päivästä viikossa, niin 5 silleen koittaa syö oikeasti järkevästi terveellisesti. Ja muutenkin pitää semmoisesta hyvästä niinku syömisrytmistä kiinni. Niin, jos 3 tunnin välein. Oli just tulos tähän, että sen mä tiedän, että sä syöt silleen säännöllisesti. Joo, joo. Ja siis kyllä. Nyt mulla on niinku tää syksyn tämmönen villitys ollut. Niinku, mä oon aina ollut tosi huono aamupalojen kanssa.
Et mä oon niin kuin tosi laiska ja vähän huonostikin syönyt aamuisin. Nyt mä oon alkanut vetää smoothie joka aamu. Siis aivan todella hyvä. Tää tuli arva, kuuntelinko se tota podcastia. Aivan. Se oli... Siellä mainosti myös tätä asiaa, mutta siis se on. Joo. Ja mulla on vielä semmoinen kone, mikä niinku, että se tulee valmiiksi siihen niinku, siihen pulloon, mistä pullo, se juodaan. Joo, niin. Joo. Niin, tota, mä oon miettinyt se kanssa. Se on todella hyvä. Mä oon miettinyt pois ehkä hommaa. Iltaisin laittaa tota, noi marjat niin tonne jääkaappiin valmiiksi lautaselle. Sitten ne on mukava sulja aamulla. Mm. Laitat ne sinne. Sitten mä laitan kaurahiutaleita ja kaikki eri jauheita. Ihan mitäs jauheita myös se? Siis proteiinijauheita. Joo, joo, okei. Mulla on kaikki ihmeellisyyksiä, toi joskus tullut osteltu. Selvä. Mutta... Semmoisia huijausaineita. Terveellisiä, okay. Täysin puhtaita kaikkia. Tiedätkö, kello taas kilahti. Ai, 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 ai. Meillä on aika vetästä vinksit. Mä ajattelin, että sä et muista. Mihinkä mä lyön nää sipunissit? Mäkin lyön tosta vähän tolle. Nyt on aika siirty tota taas... No, sit mulle saa taas valikoida vinksin sieltä, niin tota... Nyt menee molemmat. Eiks meillä vielä, onks tää kolmas? Tää sama soussi vielä toisen kerran. Joo. Joo, nyt pitää laittaa ehkä vähän reilummin sitä. Joo, kyllä. Ei tästä suhteutetaan aina sen mukaan, että miltä edelleen tuntui, niin... Paitsi jos se tuntui tosi pahalta, niin sitten ei saa helpottaa. Mut jos tuntui liian iisiltä, niin voi laittaa enemmän. Mä laitan nyt sulle tästä 1, 2, 3, meni ohi. 3, 4, 5 ja 6. Okei. Okay. Sitten sama itselle. 1. Se oli yksi iso. 3. Sieltä. 4, 5. Noin. Mä en tiedä, miten se me oikein laskittu, mutta mä sain 16 tippaa itse, kun mä laskin kun noit sun laittamisen. Okei. Okay. Joo. No ja tää on. Siinä tuli vähän reilu malkeen. Tää on helppo vielä. Sä oot meistä se kolme. Mä pystyn flexaan. Sä oot se rämäpää. Et just. Noniin. Otetaanhan taas. Äsken otettiin sisaruksille, niin... Sitten jatketaan. Mille me nyt otetaan? Pakko palata tohon kohtiin. Oli aika random juttu. No on vähän jäähtynyt jo. Joo. No. Eikö se tulisuus tuu tässä niinku ton kastikan muodossa? Siis joo, kyllä. Sehän tässä on ideana. Et ei haittaa, vaikka on kylmä vinksi. Ei se sinänsä. Kyllä tässä niinku lämpee muutenkin. Mm-hmm. Voi tulla tuon... Oikeesti, tunnetko sen patterin tuolla? Kun se puskee lämpöä. Aha. On mun mielestä jotenkin, mä en oo jaksanut kääntää sitä tuota pienemmällä, mutta se puhaltaa sieltä just siitä välistä, niin tosi kuulua. Joo, kyllä mä en tunne, mutta ei, joo. Ei oo paha. Sen takia sä oot sillä puolella, koska meillähän tulee hiki. Mä oon ihan juu. Suupienet kaikki täynnä tätä soossia. En osaa, mut pahoittelut. Ei kun tämähän ennakkoa tiedettiin jo. Tää nostaa ikärajaa tässä striimissä. Tää menee tähän sotkeiluun. Joo. Joo. Ei, tuo on ihan siis hyvän makusta vielä. No no. On. Jos jollain järjellä haluaisin näitä vetää, tässä ei ole mitään järkeä, niin tämä olisi varmaan itselle semmoinen niin kuin siis korkein taso, mistä rupeaisin. Jos vetäisin niin kuin ravintolassa vaikka linkissä ja tilaisin sen kastikkeen siihen, niin tämä olisi niin kuin mulle ihan se, että niin toi. Ei enempää. 5/10. Pyhdy vähän tosta kerran. Joo, thanks. No, vieläkin jäi. Ei jäänyt. Noin, hyvä. Noin. Joo, se oli hirveeltä. Mennään eteenpäin. Juuso, puolet ohi, huijari. Sä olit todistamassa, ei mennyt ohi. Menisi vähän. Mut sä laskit 16. Joo, joo, kyllä siinä niinku ihan tarpeeksi meni tikkua, niin. Ei siinä mitään, just. Mutta tota... en tiedä, jäikö siitä syömisasiasta mitään? Ei ehkä. Äsken siis puhuttiin siitä, mutta... Ei, siis... Mutta tuota... Se smoothie asia on kyllä, se on niinku mullistanut meikäläisen aamupalan syömisen. Mm. Pidän erittäin kovasti. Piti mainostaa podcasti, kuuntelin sen kokonaan eilen. Mähän sanoin sulle, että mä voin ehkä puoli tuntia, mutta eilen mä valmistelin tätä settiä tässä, niin mulla pyöri se tota podcasti tuolla taustalla. Mikäs se oli? Pesisvirta. Pesisvirta. Erittäin kova. Sieltä voi käydä kuuntelemaan. Vatu oli siinä. Kyllä. Ja se, tulises penkissä vastailee kysymyksiin ja vähän juttelemassa. Ei ollut ihan yhtä tulinen penkki kuin tämä olematon penkki. Mutta tota, siis pitää vähän mainostaa, että hyvää duunia tekee kyllä tämä Pesisvirta podcast-porukka. Että vaikka
toki pesäpallo on siinä ehkä semmoinen niin pääaihe, mistä puhutaan, niin siinä on paljon muutakin, mitä käydään läpi, että se ei ole pelkkää niin kuin pesisjargoniaa, että se on ihan mun mielestä selkokielellä ymmärrettävää. Se oli mullekin tämmöisen, siis mähän en ymmärrä pesiksestä juurikaan mitään, ja en seuraa oikein mitään urheilua. Hengaile vaan, mä pelkon nää tästä vielä. Siis kaikkihan oli ymmärrettävissä, ja kyllä siellä oli niitä pesisjuttuja silleen, mutta se oli viihdyttävä. Kiitos. Ja äijä veti hyvin. Oliko se millainen kokemus? Oletko se ollut aikaisemmin siis tuommoisessa? En. Se oli eka kerta ikinä missään tuommoisessa. Joo, kova. Niin kuin keskusteluohjelmassa mukana, mutta oli hauskaa oikeasti. Tykkäsin. Alkuun tietty vähän jännitti, mutta se on tosi hyvä se hosti siinä, joka niitä kysymyksiä kysyy ja sitä hommaa pitää kasassa, niin sai luotua semmoisen rennon ilmapiirin siihen, että joo, se on oikeasti unohtui jossain kohtaa, että aina, että tämä kaikki nauhoitetaan. Meneekö tämä yhtä hyvin? Kyllä tämä on kanssa ehkä samanlainen, että on tämä mullekin ensimmäinen striimi ikinä. Niin. Onko ensimmäinen video, missä siinä? Sulla on niitä omia tuotantoja, mutta niin kyllä videolla ollaan oltu ennenkin. No niin, just. Sitä kyllä niin. Meidän pelejä kuitenkin aina kamerat kuvaa. Niin kyllä, ja varmaan sit just tulee ottaa haastattelut. Niin. Mutta onhan tämä toki ensimmäinen kokkiohjelma. Niin. Uusi aluevaltaus. Juuri se. Mä nyt jatkan, etten mä unohda tätä Jarmoa. Joo. Mä kelaan tässä nyt vähän, että mitäs meillä on. Piffit no, on mitäs aika hyvin salaa. Varmaan sitten revitään vasta sitten. Joo, siitä voi katsotaan sapata sitten semmoisen, niin, minkä haluaa. Niin meidän alkaa lähenee tästä tuo pihvinpaistoaika. Joo. Tiedätkö, mitä on ennen sitä? Siis noi paistaa kuitenkin. Me paistetaan ne jälkeen. Just äsken selostin silleen. Että selostinko? Joo, semmoisessa. Siis kuunteleminenhan on mun vahvuus. Semmoisessa pihvin siinä jälkirasvassa. Niin. Ai siis niin, tulee sanoit joo, sä puhuit siitä rasvasta. Tänään ei katsota niin kuin linjoja. Ei. Nyt on perjantai, nyt on viikonloppu, sä saat vapaammin sille. Totta. Ja mulla on tänään ollut semmoinen lepopäivä muutenkin. Just. Ja oot paastonut tosi pitkä. Joo, nyt on syömättä koko päivän. Niin. Mutta me vaan asiaan. Mennään oletan, että vinkseihin. On tulossa jotain. Jotain tulisuutta täällä. Me aletaan olla kohta puolessa välissä. Niin, aletaan olla puolessa välissä, mutta ei olla. Sä saat nyt ton. Thanks. Mä alan itses kanssa. Mennään molemmat täällä. Joo. Tupla. Ja nyt hyvät katsojat. Ei saa. Siirrytään. Tää on nyt se Naga-jologia, mistä toi Roope sanoi, että tää on 20 kertaa tulisempaa kuin Tabasco. Et mitä se nyt sitten on? En tiedä. Hän oli omaa kokemusta vai? Ei, se luki poppamiehen omit sivuilla. Se olisi voinut itsekin lukea. Mm-hmm. Nyt lähtee nyt sit varovasti, ettei vinksin jälkeen kosketa silmiä tai naamaa tai läpitä muutenkaan ketään. Ota pikku sniffi. Haiseeko se? Tunteeko se niin kuin jo? Mulla alkoi äsken nenä nimittäin. Niin mullakin. Huomasit se, kun mä tälle niiskuttelen tässä. Tuntuuko se jo niin? Ei se tulisuus sieltä. Mä koetin valmistautua tähän silleen, että mä vähän katoin, että miten engi on vetänyt näitä joskus. Okei. Okay. Siinä ne. Niin ne ottaa semmoisen sniffi. Haisteli ja meillä saada kohtauksen siitäkin. Tää ei varmaan ole vielä niin pahaa. Niin, mä uskoisin. Mä en tiedä, onko toi viimeisinkään. Tää varmaan mutta. Joo. Sanotaan, että petyn suuresti, jos toi vika ei niinku tunnu missään. Mm-hmm. Sitten meidän täytyy feikata, että me. Joo, siis me ollaan hyvin näyttäviä. Mä laitan täältä kuule sitten tämän päälle ja ollaan sitten ihan. No, ihan liekeissä. Mä niinku, kun katoin äsken, kun ensin mä laitoin näitä tippoja ja sitten sä laitoit, niin mä laitan nyt. Joo, laita vaan. Sulla meni pikkasen reilulla kädellä, niin mä koitan olla vähän tarkempi. Pidetään nyt se 4 tippaa. No tässä ekassa. Sitten kohta otetaan uudet, niin sitten katsotaan, että laitetaanko 10. Joo, mä en saa tehdä mitään. Se on vähän tuhdimpaa tavaraa, onko se? Sitä pitää silleen pohjasti, että se taputella. Tuot, kato. No niin, okei. Sormen I know. Kyllä. Ja nyt noin niin pieniä tippoja, mitä sieltä tulee. Niin. Ei sieltä tullut mitään. Tulee 2. Tot täytyy. Olisiko sitten pitää vähän ravistella sitä? 3. Oi, se meni ohi. Oli iso tippa. 4. Se 3. Se meni ohi. Mä laitan sen uudestaan. Okei. Mä en laskenut sitä. Mä nyt koitan olla oikeasti rehellinen tässä asiassa. Joo. Sua selkeästi kyllä vähän jännittää nyt tää. 1. Sulla jo
Mulla kokemusta tämmöisestä, mutta tota ei laskettu. Ei se voi olla oikeasti niin paha, mitä joku Jaakko Parkkali YouTubessa vetää jotain tulisia pähkinöitä, niin sehän äijähän on ihan oi, polttaa. Tai siis yleisesti YouTubessa näin. Me ollaan aitoja. Niin, eihän nyt voi oikeasti siis joku tulinen kastike, niin hetken aikaa tuntuu. Laitetaanko toi, toi kommentti ylös? Koitetaan muistaa. Joo. Toi hetki. Mä luulen, että sä saatat katua tuota jossain kohtaa. No, katsotaan. Toivotaan niin. Kyllä mä oon ylimieliin siinä mielessä, että ei tää tunnu missään. Nöyrämies. Noniin. Sä vielä nappasit siellä ne ohimet. Joo, totta kai kaikki mukana. Ei vittu. Let's go. Anteeksi. Joo. Nyt kyllä tuoksahtaa vähän tommonen noniin, hirveä haju. Enää. Tämä onkin yhtä haastavaa tämä syöminen koko ajan. Toi haava huules kyllä kiittää tämän jälkeen. Joo. Vanha sanontahan menee, että siis mieluummin haava huulessa kuin kuin. Okei. Okay. Mennään eteenpäin. En ole kuullut tämmöstä vanhaa sanontaa. Joo, en mäkään. Saa toki jos suljaa sormi. Mä en tiedä mistä niin johtuu, mutta ei tunnu vielä missään. Ei tunnu. Oliko sitä liian vähän? Laitetaan ensi kerran vähän enemmän. Mä veikkaan toi itse asiassa siipivekkojen se kastike, niin se vähän peittää sitä tulisuutta. Kun meillä on se soossi siinä, niin tietenkin se laimentaa. Eikö kuitenkin vähän? Mut kyllä meillä kuitenkin vähän nenät vuotaa. Joka paikka vuotaa. Paitsi mun suihkulet, kun mä vaihoin sen. Okei. Okay. Huhu. Sitten pihvi. Milläs me saadaan ihmiset näkemään tuo paistaminen vai? Mä oon suunnitellut tän niin, että mä käännän kuule ton toisen kameran sillä aikaa, kun sä viihdytät ihmisiä Niin mä käännän sen tonne päin ja itse laitan tänne. Kato valokin päälle. No, eikä siinä Onko sulla joku suunnitelma pihvien kanssa, että ei oo. Mitä sä laitat? Tää oikeesti vähän rupee kipua. Mikä? Ei mikään. Tää striimi. Niin. Nää paineet. Sulla on noin. No. Kamera tonne ja suunnitelma. Niin. Monta pihviä. Minkälaisen hamburgerin sä meinaat tehdä? Vaatteliitossa on niinku ilman että paljastat liikaa mitään. Mä ajattelin 3 pihviä. Okei. Okay. Eli mulle jää seitsemän. Miksi ulos puhallus, niin kun hengittää, niin on kivulias? Tää olikin tämmönen, että se potkaisee jälkikäteen. Joo. Mulla tuntuu suuhun, mutta mitä sä puhaltelet siellä? Mä yritän hengittää. Pysy hengissä. Näetkö mä tossa hinkin saran tossa otsa? Tää on finni. Okei. Okay. Siis 3. Mä otan 3 pihviä. Ja jokaisen päältä tulee sit juusto, että sen tulee vähän kokoa sinne hampparille. Vitsi. Tästä tulee hyvin. Tästä tulee älyttömän hyvä. Mä mietin pientä tämmöstä salasta ainesosaa. Niin sillä aikaa, kun sä paistelet noin tossa, niin mä voin tehdä sitä tässä. Okei. Okay. Onko sulla mulle pientä kulhoa? Totta kai. Kiitos. Se oli valmiin. Ja mun mielestä kussakin käy. Mä olin ottanut nää jogurttia varten, mut Aha. Sitä voi juoda purkista. Se on se jälkiruoka. Jos sisäihmettä tietenkään sitä, jos ei tunnu missään, niin mitä. Näitä ei varmaan enää tarvita. Mä poistan omat pihvit, tuossa sä saat katsoa omat pihvit kans sit. Joo. Niin valmistele sä sitä sun. Mulla on ehkä, heitänkö villin veikkaa? Heitä vaan. Mitä sä teet? No. Sä teet Big Mac majoneesi. Mä en tiedä miten se on. Okei. Okay. Siis en mä tee majoneesi, mikä on Big Mac. Mut siis periaatteessa oikea arvoisuus, mä en tee sitä. Mulla on toisenlainen ajatus tuossa majoneesissa. Katsotaan mitä sieltä tulee. Okay. Mä en ole ikinä tätä tehnyt. Okay. Eikä edes kokeillut tähän. Pilko sinne niitä banaanapepperssejä. Herra jestas! Sehän syleis. Juos sitä jarmoa, niin ai niin. Se helpottaa. Mitä mä tarviin? Joo, jarmo tekee. Joo, kiitos. Tänne. Joo. No mä ajattelin auttaa sua tässä asiassa. Joo, niin. Onks virtänyt sen kameran? Kenen kuvaa me näytet? Sä voit vaihtaa tästä väliin, jos sä haluat. Joo. Näyttää tottekemistä. Mulla on tää. Pidä se vaan siellä alkuun. Mä itse asiassa näyn vähän tässäkin.
Tuosta levy täysille, mutta tiedän, että mulla ei ole mitään hajua, mitä mä teen, mutta... Mä nyt koitan olla semmoinen luova. Tää kansa haluaa seuraa sua. Ei halua. Tää kommentoi, että Juuso kuvii. Mikä tää mustapaita nimetti on. Jaha. Huhhuh. Tuo on harvinaista. No. Valtteri on jäätölle. Venän Jerry. Ei oo. Ei jääkaapis. Täh. Sä varaudut. Mitä sä mitä se kehittää? Se on siis sehän vaan kun sit mennään tohon olohuoneeseen ja kattoo leffaa. Juu. Syö Venän Netflixiin ja... Sitä varten se vissiin on sit musiikka. En halunnut. Mä ajattelin täällä sekoittaa, koska... No mä voin paljastaa, mutta mä ajattelin tehdä tota... Mä ajattelin tehdä chilimajoneesin, kun tää on kuitenkin tulinen. Meininki. Ai hyödynnät sä tätä meidän... Koska tää ei ollut niin paha, niin mä ajattelin, että tää voisi toimia. Okei. Okay. No, siis sä päätät, paljon. Päätät. Joo, joo, sä päätät. Vai onks sulla joku miedompi? Ei mulla kyllä miedompaa oo. Mikä toi? Mä mietin, että toi on tommoinen sweet chili sauce. Mä en tiedä, sopiiko se sinne, ei varmaan. Sweet chili sauce. Okei, sitä. Ai sä haluat kokeilla sitä? Joo, mä laitan vähän molempia. Tänään käytin tätä, mä laitan sulle kuvaa, mä söin siis sitä. Siis on mehukas. Mitäs mä söin tänään? En minä tiedä, mitä sä oot syönyt tänään. Kyllä pihviä täältä, kato. Mä kokeilen nyt, kun sulle on perus majoneesi, niin mä yhdistän sitä tähän urkkomajoon. Joo. Katsotaan, mitä tästä tulee. Mä oon kuullut tämmönen niinku nimeltä mainitsematon... käytetään nimeä Matti. Joo. Olen itse tehnyt tällaista... Hyvin yksinkertaista chilimajoneesia juurikin tällaiseen tyyliin. Kuka? Siis Matti. Eikö Matti? Käytetään vaikka nimeä Matti. Niin se on tehnyt tommosta. Tai niin. No. Tai sanotaan vaikka Satti. No. Satti Maukko. Nimi muutettu. Mm. On puhuja, että on tehnyt tällaista chilimajoa itsekseen. Se tulee hyvin yksinkertaisesti sekoittamalla. Joo. Ainesosia. Onko sun juttu kesken? Ei oo. Oliks se siinä? Oli. Okei. Okay. Siis joo, mä mietin itse asiassa itsekin, että pitäisikö pääsätä itse joku majoneesi, mutta mä mietin sen kuitenkin toi. Jännä juttu, että ollaan mietitty sama asia. Jeppi ja meillä on samanlainen perhe. Halusitko sä siitä keskustella jotain? Joo, mä oon ihmettelin, että miten sattuu. Joo, tää... Saatutko asun mieleen? Tässä perhe asuu. Mä oon siis umpi kuusaalainen. Ei niin olitkin joo. Jep. Mä oon feikki. Niin oot. Mut sä oot nykyinen kuusaalainen, mä oon nykyinen kouvolalainen. Kato, hienosti. Just näin. Mä oon kuitenkin käynyt Kuusankosken lukion. Totta. Samoin. Tosiaan, Riitta, muista mulle terveisiä. Muista maustaa sitten nää pihvit. Muista maustaa. Nämähän on maustu. Tos on kaikkea mitä saa käyttää hyllyssä. Joo. Mitä luulet kattoo, kun meidän entinen rehtori tätä... Streamin. Voi hyvin katsoakin. Mä luulen kans. Käyttää... Seuraa mun Instagramissa, niin Eihän. Ei valitettava. Käyttää varmasti niinku perjantai-iltansa tällaiseen laatuviihteeseen. Mitäs muuta olisi? Siis noin abikokeet on mennyt. Mitkä ne olis? Kirjoitukset. No, niin tänään itse asiassa hei. Tänään on mun mielestä valmistunut nää, jotka nyt tähän talven aikaan valmistuu. Tänään? Mun mielestä tänään. Mä ainakin näin lakkipäisiä ihmisiä ja päivityksiä somessa, joten onneksi olkoon. Eikä jos... ole vappu. Eikä ole vappu, sen takia ei ollut hattu päässä. Ei. Mä luulen, talvisin ei ole vappu. Mutta niin onnittelut vaan kaikille, jotka on tänään valmistuneet. Onneksi olkoon. Siellä on varmaan juhlia muuallakin menossa ja todennäköisesti katsellaan tätä. Joo. Tätä ruokaohjelmaa, että toivottavasti terveesti meni perille. Vähän siis, kun tää nyt tallennetaan, eli nyt sanon uudestaan tähän väliin, jos on vaihtunut katsojaa, niin siis tää tallentuu YouTubeen ja säkin voit käydä sit katsomaan sit, varmasti miltä sä näytit telkkarissa. Niin käyn. Ja voit jakaa sen sit kaikille. Niin koitetaan, kato sit myydä tää kokkiohjelma tonne MTVlle. Joo. Joo. Sä voit koittaa. Tuu silleen henkiseksi tueksi siihen. Mä vähän maistan tätä tuosta. Nähän ei tosiaan siis... Tää hyvä, jestas, hyvä. Pihvi on niin minuutti per puoli, mulla on nyt ollut vähän yritys tässä. Sitten mä tein tämmösen mä heitän tän juuston ja tästä. Minkälaisen tempun voisit tehdä ennen sitä? No? Mä huomaan, että mun suussa ei enää tunnu mitään. Aivan.
Se voisi olla aika. No, mä poistelen nää pihvit tästä. Mä oon älä. Just mun jota. Minä autan. Laita valmiiksi. Otetaan nyt noi lihanuijat. Mä näytän täällä jengille tota. Oot sä ees siinä? Olehan se. Minkälaista tavaraa täältä on tulossa. Mä löydän tota tohon, kun näitä paistetaan näitä pihviä, niin tässä vaiheessa jo tota tän juuston tohon. Siko on tämmöses muovikäärilees. Näin. Mä ihan vaan... Vähän taittaa kulmia suhtoon. Joo. Noin. Sitten tota... Antaa vähän aikaa vielä paistua. Onhan noin jo. Otatko pihvin aina mediumia? Otan itse asiassa joo. Veitsillä menee nyt kypsän puolelle tää kylmä. Ei se haittaa. Mä mulla vaihtelee niinku siis itsellähän mä enää paistan. Niin... Jos mä rohlassujen, niin kyllä mä sitotan sen niinku mediumiin, mutta kyllä mä niinku kypsänäkin menee. Joo, en mä tiedä miten pihvistä saa mediumi. Et tiiä. Tai siis tiiä, totta vähän. Kai, mutta siis että en mä ikinä paistanut mediumia pihviä. Mitähän tuo alkoi? Se on varmaan tää. Tommo. Mä en niinku tiedä, että miten se esimerkiksi, mikä on oikein määrää, miten se niin, tästä sehän riippuu pihvin koosta ja muuta. No siinä se nyt itse paljastuu, että me ei olla Masterchef. Joo, kyllä kuitenkin voin kertoa tästä, miten se tehdään. Mä löin tota pihvit tosta, itse mä oon muuten rasvasin. Okay. No hei, mä asettelen tänne tätä. Asettelen. Me laitetaan vissiin uudestaan tätä. Joo, se on Naga. Se keskimmäinen. 8/10. Joo, Naga Jolokia. Ei, niin tässä on hyvät rasvat pannussa, mä heitän nää sipulit tässä välissä kanssa. Pääset sen jälkeen paistaa omas. Mä laitan nyt vähän reilummin tätä. Laitetaan tonne nuijan päähän. Joo, laitahan ihan niinku reilusti. Ei se polttanut kummallakaan yhtään äsken. Ei. Oho. Tää on petollinen tää reikä tässä. Petollinen reikä. Se on tuo... Sieltä välillä tulee... Hei, hyvän näköinen toi sun soossi. Siit tuli toi, näyttää ihan silt mäkkäriltä silt. Siis siit tuli ulkonäöltään kyllä just sellainen Big Mac majoneesi, mistä puhuit. Mä olin itse asiassa puhumassa siitä yhdessä välissä. Siis just tää kyseinen Jaakko Parkkalin jätkä, niin tota... Tolle. Taitaa olla se joku. Ei kun mikä? Onks se? Se teki niin kun ite kotona ton Big Macin. Joo. Niin se teki siihen itse sen soossi ja niinku silleen. Mä oon miettinyt, että sitä pitäis itekin kokeilla. Että tota. Ja sit tekis lisäksi ne sämpylät just ite. Hampurilaissämpylät. Ei, huono ajatus. Ei ollenkaan. Tuut se sit tekee. Totta kai. Voit tässä tehdä se nyt, mikä sua estää. No ei mulla tarvikki. Mitä kaikkea sun puuttu siihen? En mä tiedä mitä siihen. Onks mä nyt tässä edessä? Onhan mä nyt. Mä en ei, mutta mulla on toi ykköskamera. Otetaanko tästä kuvakulmasta? Niin tota... Voidaan ottaa. Sä valmistelit tän. Onks... Paljon sä laitat mulle sitä? En paljon. Paljon sä laitat sun? Paljon. Okei. Okay. Let's go. Enemmän. Okei. Okay. Kyllä sitä on siinä. Vielä onneksi pakkasta, niin voi mennä syömään unta. Niin. Mennään vähän lähemmäksi, me ollaan niin kaukaa. Lumihan on vähän eri asia kuitenkin kuin esimerkiksi juoda vettä. No onhan se. Ei oli tota... Vetäisitkö henkeä? Pala kurkkuun, kun mä rupesin, tuli joo. Lapsuuden muistoi mieleen. Ai saakeli. Nyt tuli just toi nivel tuossa. No. Kiitos. Kiitti. Okei, nyt voin sanoa. Miksi me tehdään tätä? Koska mä oon hölmö ja kutsun sut tähän. Pyörittelen vähän tätä sipulia. Nyt heitto, ketkä siellä on paikalla, niin nyt on aika jakaa tää homma. Kertokaa kavereille, kontenttia. Tapahtuu tää, koska... Äijä itkee. Mä vaan feikkasin. Herkistyis. Tuli niitä lapsuuden muistoimia. Herää vähän puolaa. Oho. Ei. Tää on niinku tässä lukee tästä poppamiehen pullosta. Asennetta ruoanlaittoa. Sitä on. Mä laitan tän sinne pastakarbonaaraan. Asennetta. Sun näyttää iho vähän tolleen kiiltää. Iho kiiltää. Mä en tiedä, mistä voi näyttää, jos tähän lähdetään.
Voiko ottaa sitä maitoa? Ei vielä, ei vielä. Tuk, mitä näyttää? Mikä tuntuu? Kuva, mikä tuntuma sulla on suus? Ai mikä tuntuma? Niin. Vähän pistelee. Mikä? Mulla tuntuu kielen päässä semmoista. Joo. Kirpeä. Itse asiassa huulen päällä kans vähän, mä en tiedä mistä se johtuu. Helvetti, helvetti. Vatu on yhtä punainen kuin toi Essu. Aika osuva. Hyvin sanottu siellä. Joo. Oh, hei, nyt muuten sipuli iskee silmää. Sipuli? Ei se tässä paistais enää. Leikates. En tiedä mikä iskee. Pystytkö se toimimaan vielä? Ennen. Pystyn. Hyvä. Mä otan nää sipulit tästä talteen, niin pääset paistaa pihviin. Niin mun piti laittaa nää tohon vissiin. Ei vittu. Anteeksi, en kiroile. Jos siltä tuntuu, niin tässä ohjelmassa saa kiroilla. Se ei ole... Sitten joku voi vaan katsoa, sä voit nolata itses vaan sillä, sit jos se on tehtävä. Se on mielestä se on tyhmä kuulosta ja vaan se nyt vähän, mutta kyllä mä käytän voimasanoja. Eikö se ole tehty? Onks tää on sun? Ei oo, juoma. Joo, mä maistan. Mun piti omaa juoma. Oi hee kutti. Se ei oo kirahattu. Mitä, eikös? En tykänny vissiin. Miksi se poreilee noin paljon? Meni tota hengitysreitille sitä. Se oli väärä polku. Tää menee suoraan jalkoihin. Jalkoihin? Joo. Mitä se tarkoittaa? En tiedä itekään. No ihan täällä. Nyt meni tasolla. Otetaanko seuraava? Ai heti. Meillä on, oi jumalauta, meillä on seuraavaksi tää tapasko. Ai vittu. Anteeksi, nyt se tuli. Nyt se tuli ulos. Ei mitään, ei mitään. Kaikki saa olla räävä sulla. Kauas meillä on pyörinyt nyt lähetys. Meillä siis on tunti. Mieli, kello on nyt 7. Tää kielää tätä paperia. Ota hetki, kyllä se helpottaa. Kärsitään hetki yhdessä. Joo. Ja mä voin antaa semmosen sit, että sit... Totta kai, että sit kun menee yli, niin sit saa juoda maitoa. Ja... Mut ei vielä. Sä sisulla pääset vähän eteenpäin. Mm. Toi seuraava nyt ainakin pitää kokeilla. Aina tuohon pellille, niin me ollaan yli puolen väliin. Joo, siis ollaan. Nyt. Eli vois ajatella, että pahin on takana. Voisko? Joo. Siis tästähän tää nyt helpponee sitten. Tuleehan kaikissa niinku muissa asioissa yleensä menee, mutta ilmeisesti tässä pahin on edessäpäin. Täytyy sanoa, että mä ihmettelen nyt, että mä en oo ite noin punainen. Onks mä punainen? Se on mun ihon väri vaan. No, se ei voi olla. Tai sit toi heijastaa jotenkin toi valo tosta. Niin, tässä on ihan selkeä homma. Niin. Mut kun... Mä en ikinä ole ollut semmoinen kyllä niin kuin tulisen ystävä tai semmoinen. Mut viime aikoina, siis sanotaan viimeisen vuoden, ehkä kahden vuoden sisään, mä oon vähän niin kuin kokeillut sitä. Et niin kuin esimerkiksi toi tokasossi, mitä vedettiin, niin ostin sen kaupasta ja mä oon sitä nyt käyttänyt tossa, mutta sehän ei ollut tulinen. Ei niin. Mm. Anna sitä jarmoa. Tää on kyllä, nyt on niin kuin tulisin, mitä on ikinä syönyt, niin tää on. Kyllä se menee jalkoihin. Joo. Tuntuu. Joo. Tällä hetkellä on polvelle kohdalla menossa. Ehdottomasti. Kyllä. Mä en tiedä, onko tää pahempi vai helpompi. Mennään tohon kohtaan. Joo. Valmis paistaa pihviin. On. Saat paistaa nyt. Nyt tosiaan on sun soosta. Meidän alkaa valmistua nimittäin Herranjestas. Mulla on tuo kasaus tossa eessä, niin mä otan tästä jo tämmösen. Mikä tää on? Sämpylä. Joo. Sämpylä ja laitan tän tonne paahtimeen. Sämpyläksi kutsutaan. Joo. Miten tätä ajetaan? Tää on toi. Se on täysin se. Vaan ysi ja sit lyöt sinne sitä. Ei. Ja tosta tosiaan voin suositella siis tää steak tai sit tää roasted garlic and pepper. No hyvin. Onks se kuullut semmos sanontaa ku... Sä oot kuumempi kuin hello ysillä. On kuullut. Musta tuntuu tällä hetkellä siltä. Sä oot kuumempi kuin hellua. Musta tuntuu siltä. Olotila on sellainen. Mm. Mulle... Tiedätkö, mä tein pillin, kun mä huomasin, mitä sä teet. Ja noi menee noin pieniksi. Joo, mä varoittelin sun. Niin mä teen 6. Okei. Okay.
Sä pistät paremmin. Mä ajattelin, että mulla tulee 4, niin että sä sanoit aluksi, että 3. Niin, niin. Joo. Kato, kun mä teen joo. Noin, niin mulla tulee 3. Joo, okei, okay, okei. Okay. Mä halusin olla se, kenen korkeampi torri tänään, mutta en ollut. Miten, kato. Se voi jää tsekkaa. Sulla mahtuu kohti, kun ne vähän vetää. Se voi jää tsekkaa myöhemmin, se tornin korkeus sitten. Joo. Joo. Tsekataan se. On mahdollinen. Tää tulisuus saa mun aivot vähän ylikerrottuna. Kello kilahti taas. Mitä ihmettä? Siinä kun paistelin, tarjoilen sulle tää. Meillä on vaan ujii enää melkein jäädä. Ei pirkele. Oh, mun meni nyt no. Sossii sormiin. No niin, haluat sä paperi täältä, että minä voin tarjoilla. Tarjoilen vaan. Okei, okay, thanks. Kiitos kaikille. Kiitos ja anteeksi. Oho. Hän tuli tämmösen sienen näköisiä. No niin. Onko tänne tullut mitään? Joo. Tää oli niinku siis Kouvolan Prismassa, mikä tota löytyi niinku tulisin Tapasko. Tää on nyt se. Ja me vähän tiettiin, että siinä lukee se 200 000 skovilleen. Noniin. Hyvä. Ja sitten siinä tulisi, mikä löydettiin, niin siinä luki se 300 000. Siinä vähän pystyy... Tuossa on tota, ai että. Näin, tota, tonne, fokus. Noin. Tein tuommoista tupla tota, pihvit ja noin ylää päällekkäin tota. Sitten nyt hyvä torni siihen. Ja nyt mä laitan tää tota... Ei tää on ihan liian kuumalla käänne. Kattokaa, kun toi kärsii. Mä puhuin tästä pannusta. Mitä tää sekoi? Noin. Siellä se laittaa ruokaa. Tiedätkö mitä ero on tota sulla ja tällä? Millä? Sillä pannulla? Niin. Toinen meistä on pannu. Niin. Tiesin. Joo. Tota, ai niin. Haluatko ottaa pienet sniffit tosta? No, aika samanlainen kuin se edellinen. Niin, no, tää itse asiassa tuoksuu ihan samalle. Mut älä oikein, laita se 4 tippaa. Joo, 4 tippaa. Tää on nyt meitsille. Jos täältä tulee mitään. Saman tien huomauttakaa, jos sieltä tulee liian vähän. Sieltä tuli yksi tippa. Juus on meistä selkeästi se kovempi jätkä. Se meni ohi. Voi, 2, 3. Meidän pitää kyllä ottaa tota... Käännä se... Ja uudestaan. Mä en tiedä, nyt sieltä on tullut kyllä. Ei tullut. Älä yritä. Ei tuu mitään. Noin. Aika. Niin, olin sanonut, että mä oon kovempi ja mielestäni. Meidänhän täytyy nyt toteuttaa se, että me tuossa puhuttiin, kun palaverrattiin vähän tästä. Kannattaa vähän ehkä kääntää pienemmälle vähän joo. Se on jo... Nyt se toki, saat itse, joo. Joo. Niin puhuttiin vähän siitä, että semmoinen haaste juttu tai tämmöinen, että otetaan kisa. Vaikka 3 jaksoa tehdään, kuvataan YouTube-videoita, että haastetaan toisemme kilpailuun ja tota, mitataan, kumpi on kovempi jätkä. Tää on just tämmönen niinku... Tiedätkö, kevyt sarjalaisten kova jätkä kilpailu. Joo. Ollaan molemmat sen verran pehmoja, että... Sittenhän on siistiä mennä osallistua jo. Varmaan ihan hirveen kovin jätkiä kumpakaan tulee ikinä olemaan. Niin. Tiedätkö, mentäis jonkun ammattilaisnyrkkeilijän kans kehää ja otettais turpaa ihan puolella. 2-1. Kuulostaa todella järkevältä. Siis todella järkevältä. Mut 2-1, siihen mä voisin lähteä. Koska mä... Luulen, että mä saatan olla nopeampi juoksee kuin sä. Mä ehkä pääsisin karkuun. Sekin voi testata. Sä oot kuulemma nopea. En ole. Vetoon taas tai tähän tota, podcastiin, mitä kuuntelin, niin kuulemma nopea heittokäsi. No se on, siis joo. En mä nyt ehkä nopea niin, juoksee. Okay. Mutta se on aina, mihin verrataan. Oot sä kestävyysurheilija? Paljon menee kuukkarissa? Joo, en mä kyllä, ei ole oma vahvuus kyllä. Ootko juossut kuukkari? Ennätys on vähän päällä 3 000. 3020 meni Intis. Se on mun ehkä. Ei sen kovin kova. Mitä tästä? 3 vuotta sitten. Ootko sen jälkeen juossut? No, juostiin nyt syksyllä. Mitäs meni?
En halua selittää mitään, mutta oli huonossa kunnossa. Okay. 2920-30 metriä. Oli huonossa jäätiin kunnossa. Jäätiin vähän alle 3 000. Selvä. Moro vaan, tää striimi on niin tässä. Se on vähän nolo tulos, mutta... No eikö tota... Mutta ei menty 3 000, mutta... Ne ketkä näkis yksikö... Paistu toiselta puolelta, mä käyn tonne. Tähän. Paistu se, katsot toiselta puolelta, niin sit se näkyy toi. Niin, tota... Joo. Mä nyt niinku myönnän kyllä, tossa niinku... Off-seasonilla tuli vähän rennosti otettua. Niin, sä oot ollut tota nyt kauden jälkeen tota... Missä? Siis... Vähän niinku lomalla. Joo. Kauden jälkeen. Kyllä. Pari kuukautta. No siis niinku tota... Ihan pesäpallosta 2 kuukautta tauko. Joo. Ihan puhtaasti. Joo. Mut urheilijahan kun yrittää tässä ammatikseen olla, niin ei sitä voi oikein niinku... täysin lopettaa urheilua 2 kuukaudeksi tai edes kuukaudeksi oikeastaan. Lähteekö siinä kunto niin helposti? Ei se ehkä kunto lähde, mutta siinä niin kuin voimatasot laskee aika paljon. Okei. Okay. Jos et halua ihan nollista aloittaa syksyllä, niin ei kannata pitää liian pitkää taukoa. Joo. Et sä oot nyt sit niin kuin, sä et oo pelannut pesistä, mutta sä oot treenannut muuten ja pitänyt itsestäs huolta. Punttia. Joo. Punttia ja juoksella. Et tietenkin ne, ketkä ei tiedä niin kuin pesäpallon talvireenaamisesta mitään, niin... Esim. Minä. Niin, esim. Sinä, että kyllä me reenataan talvisinkin. Joo. Esimerkiksi tällä hetkellä... Lumisateessa myrskys lyötte palloa siellä kentällä ja pimeätä on ja... Joo, olet vissiin sisätiloista kuullut kuitenkin. No oon mä joo. Siis ilmeisesti sielläkin voi pelata. Reenata. Pelaaminen ja reenaaminen on eri termi. On. Okei. Okay. Voi pelatakin. Miten ne eroo? No... Onko pelaaminen sitä, peli on kun ollaan matsissa? Ja reenatessa reenataan asioita. Niin kuin peliä varten. Niin, okei, selvä. Anteeksi, mä en tiedä näitä termejä. Tuomarit paikalleen sitten pelataan. Toki voi olla myös treenipelejä, jotka ei ole niin totisia. Okei. Mutta siis tota, se on aina hauska kysymys, kun joskus tota, aika useasti tulee joskus tammi-helmikuun paikkeilla tai joskus siellä niin kuin lopputalvesta. Tulee aina kuuluisa kysymys, että jokos te olette aloittanut jo reenaamaan? Joo. Tulee tämmönen. Niin kyllä. Yleensä tästä niin kuin marraskuun paikkeilla aloitetaan aina. Niin kuin tosissaan. No. Ja milloin sit on niin kuin ensimmäiset niin kuin pelit? No yleensä niin kuin, ensimmäiset harjoitusottelut on ollut yleensä niin kuin tammikuussa aina. Sitten joo. On halli SM pelataan. Se on joskus helmikuun lopulla. Kilpaillaan hallikauden mestaruudesta. Okay, se on vähän semmoinen turnausmuotoinen. Anteeksi. Tuli just tommoinen. Ja sitten yleensä kausi on aloitettu äitienpäivänä. Milloin se on tommoinen, mihin mä olis huhtikoulu? Toivottavasti äitis ei tätä. En tiedä, kattoiko. Moi äiti. Mä aina katon tota... Snapista tulee hyvää äitienpäivää, niin tota, sit mä tiedän siitä aina, että on nyt äitienpäivä. Se on muuten hyvä snappi aina kertoa. Esimerkiksi niinku syntymäpäivä. Juu. Ei jos mitään hajua kavereiden synttärissä, mutta näkee snapista, että niillä on se kakku. Saatit Rainbowta, mä otan pirkkaa. Just. Ole tarkka. Ota pirkka. Mä selitän tähän väliin vähän, mitä mä oon täällä duunannut, niin tota, mä heitin tähän... amppari nyt pohjalle ketsuppi, tomaatti, sit salaatti päälle siihen, paprikaa, punasipulia, tuoretta. Ja sit tota, tähän tulee nyt pihvit ja sit tulee vähän lisää maitoa. Ja tota, mitäs tästä puuttuu? Salainen ainesosa tulee sit loppuun. Onko sullakin sellainen? No ei nyt niin salainen, sä ehkä tiedät mitä mä siihen laitan, mutta tota, sä et ootte myös muista. Muistan, nyt muistan. No. Haha, ananas. No, ananashan se on. Kuuluuko ananas pizzaan? Ananas kuuluu hampurilaiseen. Ja kyllä, no joo. Kyllä pizzaa pizza. Ananas ei kuulu mun hampurilaiseen. Sen mä sanon. Siis sehän syöttää mun hampurilaisen. Ai mitä menee niin? Ei, kyllä maistellaan kato molemmilta. Ja voidaan tehdä, mutta siis mä jotenkin oon ikinä fiilmoinen siitä. Kyllä mä joskus on... niinku sitä vielä siis testannut. Siis kerran kun on raflastellut hampurilaisen, niin siinä oli ananas ja se oli ihan ok. Niin mä, nyt viimeis kun mä tein, niin mä löin sen ananaksen ja kyllä se toimii. Sitä vähän lämmittää silleen, paistaa sitä toista puolta pohjasta tuossa pannulla ja sit lyö sen tuohon noin, niin sä et laita noin. Totta kai, kiitti kun muistutit. Siis tää on vakava kilpailu, niin koitetaan silti olla reilu. Joo. Tota, mä oon ehkä valmis siihen seuraavaan kastikkeeseen.
No niin. Pikkuhiljaa. Joo, mä oon itse asiassa nyt tarjoillutkin tuohon, mä vähän, anteeksi, unohdin tämän koko homman. Meillä on ollut niin hyvää keskustelua tässä muuta, niin... Joo. Mä laitoin reilusti tuossa. Tää oli sekoitus siis paistettua sipulia, punasipulia ja valkosipulia. Tää on niinku... Mun mielestä tää kruunaa tän hamppari. Tää on älyttömän hyvä. Kuinka hyvä se on? Ihan älyttömän hyvä. Yhtä hyvä kuin tuo seuraava soossa. Ei kovin. Ei varmaan. Ei vitsi, mitä äkkiä laittaa soi. Säkin laitoit juustot tuolle johkun pintan pannuun. No muuten mä en tiedä, huomasit, että mä käänsin siis ton pois päälle tuon vielä. Joo, joo. Joo, sulla on vaan jälkilämmin. Joo, ei, joo. Se on hyvä asia. Okei, okay, yes. Tehdä se myös. Yes. Vähän menee tuo juusto tuohon pannulle, mutta koitetaan sitten vähän siistiä sitä. Joo. Olitko sanomassa jotain? Liittyen mihin? En muista enää. Et ilmeisesti. Ei ole varmaan tärkeää, kun en edes muista. Juh. No tota, oho. Mä olin sanomassa siitä, että kun meillä on ollut niin hyvä keskustelu, että se unohtui tää, että siirrytään nyt tähän seuraavaan vaiheeseen tässä ohjelmassa, mikä on... On muuten todella hyvän näköinen oikeasti toi sun burilainen. Eikö? Pitää vähän kehu. Nää ehtii kyllä nyt vähän jäähtyä, että tota, ei arvioida nyt sitä. Ja muistuta mua, että otetaan valokuvat näistä, kun nämä on valmiit. Meidän pitää nimittäin, te saatte sitä äänestää siellä. Niin, että kummalla on niinku herkullisimman näköinen. Et kuitenkin ei pystytä sitä makua oikein arvioimaan. Niin, me ei voida teille nyt niinku antaa sitä makua. Nyt mennään tällaisilla niinku pinnallisilla asioilla. Just näin. Ei muuta kuin mua vähän äidille. Jännittää. Sun äidille. 200 000 skoville. Mun äitille. Mm. Mennään. Ai niin. Meillä tulee vähän kiire syödä nää loput tässä. Miks? No kun hampurilaiset alkaa olemaan valmiit. Moi harmi, jos ei ehittä. Hampurilaiset ottaa kyllä. Lämmitetään sit mikros. Anteeksi, mut nyt täytyy sanoa. Seuraavaa laitetaan enemmän. Tää ei maistunut niin ollenkaan tässä. Ei. Liian pieniä tippoja. Ootsä nähnyt niitä, törmännyt niihin TikTok-videoihin, kun se yks jäpä vetää ihan älyttömän määrän kaikkea tulista samaan aikaan? Ei. Etto. Miten se vetää samaan aikaan? No, siis... Se vaan niinku tunkee suun täyteen. Siis kaikkea tuli, mitä... Juu, laittaa niinku chili sisälle chili ja sitten heittää jotain ihme soossia siihen ja heittää muutama jotain habaneroit pelkästään suuhun ja sitten vetää tuon wasabipurkin kokonaan suuhun. Ja hyi samperi, en oo törmää. Aina videon päätteeksi kieli ulos ja no reaction. Ei mitään raamassa. Todennäköisesti se videon päättymisen jälkeen se menee... Todennäköisesti se ei oo sinä. Reagoimaan, mutta en ole minä. Mut mä oon... Mennään saman tien kuin hänen. Nuu uudet nuijat täältä. Mä hänen videoitakin kattelin ja yritin ottaa vinkkejä. Niin joo. Siis eihän tähän ole mitään oikeaa tapaa tehdä tätä. Tää Joo. Mä jätän noita tuohon pannulle, niin niistä tulee vähän lämpää. Toki. Hienosti. Tuutko? Ees tosta. Näkyyks jengi? Aiku niin, se on tonne kameransa. Vitsi. Unohin kokonaan, että se ei näy. Tuot on niin... Jengi ei näe tuolta yhtään näitä tippua. Kato! Saika temppu. En oo tommosta nähnyt. Etkö? Mulla on nyt reilusti. Mä laitoin 8 tippaa. Tai 9. Arttu Lindeman pisse. Näikkyy. Neu. Ei mitään. Se on vedenkestävä pöytä. On. Sun tulee kyllä tosi ruskeet noista pihveistä. Tää Tabasco oli kyllä nyt farssi. Mä veikkaan jopa, että toi edellinen oli oikeesti tulisempi. Vaikka eihän sekään ekalki aikaa tuntunut. Niin, kyllä. Me laitettiin sitä, sen varmasti määrä aika paljon. Niin, nyt mä laitoin aika paljon lisää. Laitoit sä vielä ollut? Siis mitä sä nyt laitoit? Samaa, Tabasco. Se pienpullo. Okay. Laitoit sä itsellesi? Ennen. No, laitan suurin piirtein saman verran. Pistä mieluiten tuonne kärkeen, koska tätä ei syö. Joo, totta. 2, 3. 4, 5, 6. Joo. Mullakin oli 8 tippaa. Sulla meni 9. Mä voin laittaa yhdelliseen. Ei meni ohi. Mä tippaan sen siihen. Etkä tippaa. Moi. Kaikki täällä. Tippaa. Pa, dippa, tippa. Eiku, miten se menee?
Fiidipaadi. Se Antti Tuiskun tippa. Ei kun ei se Antti Tuiskun, kun se on se. Eikö se ole se? No. Se on Antti Tuiskun. Aha. No. Mä en tiedä mikä tää oli. Se oli eri biisi. Siis se tanssi. Se. Mikä se on se tanssi? Tsiki tsiki dubu dubu. Ei ole suomalainen kuin TikTokissa. Syyä. Unohan. Joo. Kiitos tästä. Hyi saatana. Mä koitan nyt syöttä nopea. Ei polttaa. Ei ainakaan kylviä riskejä. Äsken kävi vähän tossa. Okei, nää... Kyllä tää oli laimeempi kuin se tota... Joo, ei tää oo niin paha. Mutta tota, mä... Tönnäkös varmaan kohtaa vähän enemmän, mutta... Okei, siis tää tulee jäljestä vähän polttelee. Ei oo, toi on, tossa oli varmasti enemmän tossa. Oli. Kyllä tää, toi oli ansaittu 8/10 tää Nagajologia. En mä tiin sano vaan. Ihan sitä, että seuraavaksi meillä onkin sit tää kaikkein niinku niin. Näistä tulisi. 333,000 skoville. Tää on vähän tulisempi kuin se niin. Mikä oli ennen tuota Tabasco. Roskatellaan roskiksi. En tiedä, sulla puski vähän hikeä tossa. Mulla puski vähän kyyneliä, verta hikeä ja kyyneliä. Missä ton korkki tossa? En tiedä, onko siitä mitään hyötyä, mutta mä yritin nyt, että niinku just syö mahdollisimman nopeasti sen. Että nialaseesta, että ei jää niinku hautomaista tonne suuhun. Sä voit alkaa kasaa burgeria. No joo, käy. Huhu. Tää oli tota... Kyllä se vähän ottaa. Ei oo Tabasco kyllä niin tulistanut toi... Mikä sen nyt nimi on, sillä on hieno nimi siihen. Poppamies. Ei kun se Naga... Just se on Poppamies. Se on Nagajologia. Just se. Joo. Valtteri. Kiitos. Lämmittääkö? Pikkasen. Meillä on tota, meillä on enää kaksi vinksiä jäljellä. Herra, jes taas. Vieläkö sulla nälkä? Oh. Hyvä. Jännästi se kyllä on jotenkin hiipunut tässä pikkuhiljaa. Ehkä johtuu siitä, kun syö. Toi liekki tota lämmittää. Oh. Tää täyttää vatsa. Huhhuh. Alkaa olla vähän tota... Kyllä toi... Kyllä se vähän sieltä tulee. Se yrittää olla. Ei mulla ole yhtään huono olla. Se välillä tulee semmoinen röyhtäisy tuolta. Oho. Mitä sä oot touhunut siellä? Missä? Siellä. Sä laitoit ton... Mä tein noin tuon sun savuporomajoneesin tonne tota alimmaiseksi. Muun muassa myös sinne. Ai sulla tulee salaatti pihvin päälle. Eikö niin sulla on monta pihviä? Niin tota... Mä vähän koitan tehdä kerroksesta. Tässä se näkyy tuohon. Onneksi olet meistä se... Ei pirkeli, mä unohdin toisen. No, ei se haittaa. Lyö vielä tosta ekstra. Oliks mun suunnilta siellä? Onhan siin. Noin. Sinne alkaa kasaantua. Tuo varmaan... Mä laitan tännekin tätä tulista asiaa. Mut ei tuo tulista. Ei oo. Siinä oli sitä. No, ei. Siinä oli sitä... Mikä se oli? Sweet. Se voi ihan nimetä tomaatti. Toivottavasti se on hyvä. Mä en nimittäin tiedä yhtään, miten tommoinen siis sweet chili sauce toimii tossa. Mähän kyllä maistoin sitä. Ja totesin sen hyvä. Okei. No hyvä. Mitä kaikkea tuolta tulee? Mihin kohtaan sä tunnit? Niin kun äijä laittoi sinne... Älä muutota mallia, tee oma. No mä vähän visioin vaan. Mä en oikein tiedä taas, että miten tää pitää kasata tää homma. Etkö ole ennen kasannut hampurilaista? On ne joskus. Joo. Mut siitä on aikaa kyllä. Hacklin ja Kohonen on kasannut montakin hampurilaista. Ei riittänyt vatupojaa siihen. Mikä ei riittänyt? Vatupojalla. Menit taas tohon hienosti ton kameran eteen. Juu. Mulla ei nyt jotenkin pää toimi oikein. Joo, ei mitään. Tässä on tää, mä voin... On niinku polttaa tärkeen eniten tonne niinku alahuuleen. No, mulla oli kanssa yhdessä vaiheessa ylähuuli jotenkin.
Oliko siihen sitten jäänyt sitä kastiketta, polttaako se läpi vai? Ehkä. Mä ootan kyllä tätä makuelämystä, tätä hampparijuttu. Pitääkö meidän lyö sulle tuohon se semmoinen veitsi tai joku läpi siitä? Onko sun hamstikku? Ei oo. Meinaisitko piilottaa sen sinne pihvien väliin, että sit kun joku haukkaa sen? Semmoinen pitkä tikku, sehän niin, on niin. Ravintolaiskin käynyt. Joo, joo, mutta ei se nyt mikään hammastikkoa. No, tässä on oikein isot hampaat. Noin, ehkä. Okei. Sovitaan sit niin. Totta. No. Ehkä se menee noin. Kello kilahti. Voi vitsi. Vitsi. No, tiedätkö mikä no, aikaisena? Eh. No, sä et tiedä, mutta en tehän tiedä. En ikinä arvoa. Me lyödään tuota, täältä taas uutta kastiketta kehiin ja tosta vinksiä kuule. Nyt on nuija ja toi. Tosi nuija. Niin. Kumpi laitetaan? Jätetäänkö viimeiseksi? Nuijat vedetään nyt. Mikaksi jää noin? Mitkä sä sanoit noit lättäni? Onks noin niin... Mitkä? Mä sanoin vaan tuplaluina. Tuplaluina? Niin. Joo, okei. Okay. Mä en tiedä, onko se joku nimi. On sillä varmaan joku, mutta tota... Nyt! Lyö tää. Oho, sieltä tippui jotain. Se oli toi... Hyvät ja naiset ja herrat, hyvät ja... Hyvät herrat ja naiset ja naiset ja herrat vastin ja muut ja ihmiset. Onko siellä se henkilöt? Ei. On tää. Sillä joku tätä katsoo. Nimenomaan. Joku jaksaa. Taisinko nyt ottaa... Ihan pien sekka, mä säilyn tästä. Mä puttelen tän päivinä. Nää nyt ei yllätä ketään, mutta näissähän ei ihan hirveesti oo eroa näissä meidän CD:issä. Ei varmaan hirveästi. Mä en laittaa tuota paprikaa ollenkaan, mä teen siinä tällaisen eroon. Hyvät naiset ja herrat, meillä on nyt tulos illan viimeinen soossi tohon ja se on nyt se tulisin. Ja tota, jos sua on polttanut nyt toi edellinen poppamies, niin tää tulee polttaa. Kerros ja sä sait ton hyvin valmiiksi. Me vedetään nyt sit peräkkäin. Se kohta. Me vedetään peräkkäin nyt sit nää tota kaksi loput vinksit. Päästään sit tohon. Oikeesti. Muuten nimittäin puuttuu yksi asia tosta. Mä teen pannun täältä päälle. Mä löin sen ananaksen siihen. Niin tota. Joo. Ja vielä sit viimeistä. Yllättävän hienomasta kyllä tuli. Moikka. Muistuttaa tota herkkutattia. Kyllä. Se on toi, se tekee toi pihvit tekee sen, kun ne vetäytyy niin pieneksi tommoseksi. Wow. Okay. Äijä kyllä voittaa tän ulkonäköasian, koska tota, meikälä ei näy ihan hirveesti. Tota, ei varmaan edes keppi vihreä. Riitä. No toi riittää just. Sä voit sen lyö läpi siitä. Ota. No, ei se näy. Se menee. Vitsi, mikä ääni. Inisee oikein. Toi on mun... Oho! Rupesko kuolla valoa? Kyllä vähän. On ihan ok. On painava. Tää painaa ihan älyttömästi. Joo. Wow. Kattokaahan. Ota tuolta. Löytääks? Ota nytte. Noin. Ai samperi. Monta tässä oli? 6 pihviä? Siinä on 6 pihviä. Huhhuh. Siis nälkää jää. Varmasti näytin jälkeen. Kyllä. Ei. Se minne mä laitoin sen soossi? Tossaks se on? Siinä onko se tämä? On. Mä yritin piilottaa sitä, mutta perkulessa en huomannut. Tää on Ahjo nimeltä. Tää... Ahjohan on se, tiedätkö mikä Ahjo? Eh. Sepät, kello on vasara, sepä. Tekee metallia, sulattaa kultaa muotteihin, niin se on Ahjo se ehkä. Missä on se tulipesä? Siellä on helvetin kuuma. Herranjesta. Joo, sitäkö meidän pitää nyt se. Syö? Tää on nyt se 4 tippaa. Nyt se 4 tippaa, tasan 4. Ja sinne lihamylly, lihavasaran kärkeen. Kohta meillä nyt palaa sun. Sieltä tippui yksi. Tulisiko samalla taktiikalla? Eiku, pidemmälti se roikkuu. No. Tuli tämmönen jännä pissa tuli. Tipu nyt. Sieltä 2. Onko tämä tarkoituksella tehty, ettei voi... Otetaanko me toi pois tuosta, valautetaan vaan sua? Ei todellakaan. Nyt vaan jaksa. No niin, yhdistykää se mun iso tippa sieltä. Oh. No niin. Tipu.
Tipu tipu. Miksi tää on tämmönen? Tää on raskasta, mun vatsalihakset ei jaksa. Mitkä lihakset? No meni no, ohi. Niin just, kun menit taputtelemaan sieltä. No. Siinä on, ei, se oli vasta kolmas. Joo, oli muuten ihan se meni ohi, se kolmas meni ohi. Toi. Kato miten paljon siinä on nyt. Noin, se on, siinä on neljä. No niin, sitten ihan samalla tavalla muuten. No, ole hyvä. Tänne se. Joo. Arvitaanko se? Joo. Yksi. Kaksi. Kolme. Älä viitti! Mitä täällä tapahtuu? Menee ihan saa. Mä oon pahoillani. Mä oon todella pahoillani. Otetaanko uusi? Toi on sit sun viimeinen. Ei hemmetis, ei hemmetis. Okei. Okay. Pakkataan nyt. No, selvä. Ota tosta sormelta tuo ja putsaa ja lipaset. En ota. Lipasa se. Lipasa ekaksi se, kokeilla. En varmaan. Ota, kokeilla. Pelkkää miltä soos. Pelkkä tää, miltä pelkkä tää soos. Yks tippa. Syleen seka. Syleen seka. Yyy. Säikähitkä. Tähän tuohon hamppariin kuin kylkeen. Ei. Nialasin. Siis pelkällään tää, niin ei. Mitä me tehdään? Ei oo paha, ei oo paha. Ei oo paha. Chilipääskaupan voittaja ratkaistaan nyt. Kyllä. Mikä? Nyt tulee, siis tämähän haaste nimenomaan oli, että selvitäänkö me niinku nyt tässä samaan aikaan kun tehdään hampparit. Mun tää muuten tota on levy pää. Et samaan aikaan kun tehdään hampparit, että selvitäänkö me näistä 10 vinksistä kaikista tulisista kastikkeista, niin nythän tää on sit nää kaksi vikaa vinksiä. Jos molemmat vetää molemmat, me ollaan tasapeli, me ollaan molemmat suoriuduttu tästä haastavasta, vaarallisesta ja vastuullisesta tehtävästä. Don't try this at home. Mä flexaa sen vaan ojentajaa. Kato. Okei. Sä huomasit. Okei. Okay. Mulla on tätä nyt aika reilusta tässä. Ei oo. Mä otan kanssa. Dippa tuota alapäätä. Mä otan, mulla on täällä. Eiku dippa tuota. On täällä. Okei. Okay. Tiedätkö mitä tähän voisi sanoa? Oli kiva elää. Ei. Kun puita uuni. Selvä. Arttu Viskari, hyvää puuta. Vailla artisti. Vois kans sanoa, että liekkiä ahjoa. Vauhtia. Mietä. Mikähän, että hei, älä jätä syömättä. Se on syöty. Nuole se pää, se nivel. Nuole itse itseäsi. Mä tippaan tossa vähän. Okei. Okay. Nyt alkaa puskea, mun posket punottaa. Mun tuntuu taas jaloista. Tänne sitä perkeleen paperia. Kannattaa ehkä tässä välissä tuota huuhella. Mikä? Sormia. Mun pitää pestä tää pyyhe jossain. Huh! Tulee! Kello kilahti, meillä meni niin kauan tuossa äskeisessä. Mä en tähän pesen tää käsin. Mä vattua. Mitä? Ei kun vattua vaan. Niin. Ei tunnu missään. Tiedätkö mikä tunne mulla on? Murorontti. Tervetuloa hölmöt. Voiko tähän tottua? Evert, mä haastan sut tähän hommaan. Äijä kokeile, mä en tiedä, oot sä tulisen ystävä, mutta sä tykkäät kivusta kuitenkin. Sä hypit sieltä kympistä mahalle ja muuta, niin Evert kuvaa videon Saiman kanssa YouTubeen, otatte haltuun. Kato itteis. Poppamies, Hotsos Ahjo, 10/10. Prismasta. Toki saa tulisempiäkin vetää, jos löytyy. No eihän tää nyt ole. Mähän sanoin, ettei tää tunnu missään. Mut mä oikeesti... Kellot kilahtaa. Tää ei tunnu yhtä pahalta kuin toi edellinen. Tai niinku, mä odotin enemmän. Ei enemmän. Me nyt suoriudutaan tästä ihan sisulla. Aika reilusti meni. Ihan hyvä. Mulla vaataan edes.
Hei, häntä kohti, äkkiä pois alta tänne, sit päästään syömään hampurilaisia ja saunomaan. Siis todella nälkä. Mulla tää nenästä ihan... Tää mennään hei, pöydän kautta. Oota. Let's go, pöydän kautta. Hei, kiitos, että tulit. Kiitos. Mä oon vakuuttunut, mä luulin, että sä jäät puoleen väliin matkalla. Oli lähellä. Sä oot tullut mun kanssa yhdessä tänne asti. On aika lämmin oltava ja tota... Tää oli hienoa, että päästiin tekemään ja tota, toivottavasti jotain samanlaista juttua. Tota, ei välttämättä tämmöistä tulista juttua, mutta... Tota. Tää oli ennen kaikkea, tää oli matka. Mennään kyllä, eteenpäin. Mulla tippui kyynel. Niillä se. Okei. Aina maksimit. Ei ole next level. Ja vattua. Ei, toi oli huono idea vittu. Toi oli huono idea. Rukoaisi siellä. En tiedä mistä päin mekkaa. Se menee jalkoon, ei. Menee. Loppu. Juotava. Siis mulle ei tunnu. Miksi? Jatketaan kokkiohjelma. Ananas tiskiin. Ja... Jatko tuntuu? Ruokaa laitetaan tähän. Olis pitänyt aloittaa tolla, niin tästä olisi tullut mielenkiintoa. Ai saakeli. Otaaks tää? Varmaan polttaa. Nyt mulla on nenässäkin tot. Miten sitä nenää laitat? Polttaa huulia ja kieli on ihan... Skattokalla. Tämä mies. Tämä mies kuuluu A-ryhmän. Sullakin valuu tuota... Kyllä. Helvetti. Juuso, se on loirisen hyvä puuta. Mä en sanoin niin. Osku puutin kovin kaveri. Toi, kun niala tää Jarmo iskee naamaan. Se on vahvaa, 5,5. Onko tää Jarmo, mikä menee jalkoi? Joo, varmaan se johtuu siitä. Mun nenä vaan vuotaa lisää kyynelet, kattokaa. Sanoit sä, että sun nenä vuotaa lisää kyyneliä? Nenä vuotaa lisää ja kyyneliä tulee kans. Aivan. Joo. Mitä te ootte tänne pusotellut vai Prisma maksettu mainos? Siis mitä tässä nyt tapahtuu? Evert, tervetuloa mukaan kokkiohjelmaan. Mulla on vieraan tänään Vatu Valtteri Luoma. Suoraan koplas tullut matsista tänne. Joo. Kunnarilla oli tosiaan oli syysmatsi. Tehtiin tässä burgerit ja mä viimeistelen tämän just tällä ananaksella. Pantin tuot pois, liedeltä pois päältä. Siis vähän heikottaa. Mä löydän tän kannen tähän. Oi vitsi. Pitää muistaa ottaa ne kuvat. Mä luen kohta chattiin. Alkaaks helpottaa? Ehkä vähän. Ei kyllä ole. Tähän tottuu. Kuolla valuu. Vieläkin puttelee huuliin ja aina kun miela sen, niin menee tonne. Mitä mä olin selittää? Mä en pysty tähän hetken ajatus. No, mä puhuin Evertille siitä, että me syötiin tulisia vinksejä. Meillä oli molemmat 10 vinksiä piti syödä ja meillä oli 5 erilaista tulista kastiketta. Just vedettiin se viimeisin tossa. Laitettiin aina 2 nukettia, 2 vinssiä ja siihen aina lievimmästä vahvimpaa aina sossit. Ja, nyt sitten toinen kohta tästä on, me tehtiin nämä burgerit, niin me arvostellaan ne nyt ja otetaan kohta. Te saatte kans hyvä puhe Juuso, kukkosossia teniin. Pojat laittois riratsaa vinssiä ja alkoi polttamaan. Amatöörit juopu tuntuu. Taisi Vatu voittaa tän skaban. Mutta kyllä mä tuon pesäpallon tiiä. Se on hyvä arvostella, kun ei maista mitään.
kuten sanottu. En tiedä. Jännä homma, että onks mun niinku reaktio oli paljon vahvempi siinä toisiksi vahvimmassa poppamiehessä. Ja mistä johtuu, mut se iski kyynelee, että tässä on polttaa perkeleesti ja heikottaa vitusti. Mulla tuntuu vatsan pohjassa nyt semmoinen, äsken mä nielisin, aina mä en uskalla vetästä, kun mulla valuu nyt nenäs on niinku räkää. Tuntuu, että jos mä sama suussa silleen imasen ne, tiedät sä, niinku sisäkautta, niin sieltä tulee se polte. Joo, ei ulkokautta. Nyt, nyt mä kokeilen. Tää on ihan törky ohjelma, mutta tota, häijät vaan räkii täällä. Eiks tavoite ollut saada tää maalikkarin perjantai-iltaan? Tää menee lauantai-illan huuman tilalle. Kun on niin hyvä ohjelma. Tulee edelleen, mistä toi tulee? Aina kun mä nialasen. Ei, pakko sanoa, ei tää niinku ylitse pääsemättömän niinku paha oo silleen niinku. No ei ehkä. Niinku haasteena ja niinku makuna. Mä, jos tässä olis vielä vahvempi, mä olisin ehkä valmis siihenkin, mutta mä oon silti onnellinen, sama, että tässä ei oo vahvempi. Me voidaan ehkä joskus kokeilla sitä, että tota, jos jostain löydetään tosta vielä kovempi kama, niin, niin sit pelkästään se. En tiedä. No, mutta ei noista, sanotaan, Uber tuli siis haasteessa, eihän niissä ole mitään, no okei, on niissä järkeä. On se siisti kokemus. Ei oo. Oh, kaikkea pitää kokea. Se on kokemus, mutta mä en ole siististä. Maistapa pelkällään, sormen päähän vähän. Maista sitä. Mäkin maistoin, mitä se pelkällään maistuu. Siis mä luulen, että itse, joo, mä ymmärsin kyllä. Mutta mä luulen, että itsessään niin ei maistu miltään. Kyllä siinä on maku. Tai edelleen tää tulisuus on vaan tunne. Nimenomaan. Ja tiedätkö, tuota, onko se, miten ne jotkut kovat jätket juuri sanoo, että tunne on vaan niinku, se on niinku kipu mielen, on vaan tunne, niin, niin mielentila. Kipu on vaan tunne. Että, kipu on vaan mielentila. Niin, joo. Mielentila, että älä ajattele sitä. Joo, joo, ei tunnu missään. Otatko sä myös? Eihän mä tätä yksinä tee. Joo, mä nuolin ton saakelin lautasen. Ja sitten? No, ota nyt vähän. On siinä. Otetaan vähän vielä. Joo. Mulla ei mitään millä huuttaa tää ala. Sylki. Mä nielasin sen suoraan. Mä pidin sitä vähän aikaa tuosta kitalailla. Äijä muuntautuu. Tota, se muuntautuu. Suosittelen vähän huuttaa tässä välillä käsiä. En ole menossa koskettelemaan itseäni, niin kun sä jälkeen mihinkään ruumiin osaa. Hyvä. Hyvä. Miksi et sä muutenkaan? Ennen. Ennen. Millä me huudetaan toi nyt? Ota nyt sitä, saaks sitä? Eihän me nyt. Eihän me nyt maitoa. Tarvita maitoa. Olisiko nyt se shotti tapaskoon huuhtamaan kaiken muun alas? Siis shotti tapaskoon, hyi hemmettä. Shotti leikattu on puolustusvoimme. Ja tuo tausta näkyy. Leikattu. Ei helppo. Lisää sitä sossia naamariin ja näin. Mä tosi just äsken nykästiin noin. Ketä siellä oikein huutelee? Evert. Jep. Shotti niin kuin ei mitään sormetteluja. Ei. Tuo on, siis tulis purjo, jos tosta vetäsee niinku, tiedätkö, semmosen sormetteluja. Niin. Vetää semmosen shottina tuota tavaraa. Eihän se koostumiskin. Kansa tahtoo. Onko se pakko? Se on pakko tehdä. Ara. Shout out Ara. Ara, tuu laitella. Mä sanon, että tää olisi ihan hyvä. Noin hölmöthän voisikaan testata. Mä tulee. Tota oikeesti. Mä tota otan toisen ölepposen tähän. Maistellaan nyt tääkin. Grönbacka Golden Ale Nurmijärvi. Joku semmoinen panimo. Golden Ale. En tiedä mitä se on. Semmosta keltaista. Joku kehu tuolla mun puhetta, kun saatettiin tää minulle finaaliin. Mun mielestä se haiskahti sarkasmilta. Se voi olla. Tää on tämmönen vähän tumman makunen. Shotti tapaskoon. Äijä vie nyt ton olutarvostelun meikän videosta.
Niin joo, oli silloin, me oltiin siellä Louhoksella, niin sieltä tehtiin olutarvosti. Ja mä otin vaikutteet, kun toi mun hyvä eräs ystävä Lauri Aavalua mä oon alkanut tekee perjantaisin. Tänään perjantai, ei tullut vieläkään videoa. Lauri, missä video? Se istuu olohuoneessa arvostelemaan oluita. Miten sä näytät jotenkin noin kärsivältä? Ehkä kun mä oon. Vieläks sulla on? Onks mä hyvä näyttelee? En tiedä. Toi niinku pelkästään tota kun otti. Siis toi vatakas sen saman. Joo, iskikö sul? Mulla ei niinku enää jotenkin toi tunnu, niin totta kai mulla on suussa semmoinen, mutta mä pystyn olemaan nyt ehkä vähän normaalisti. Vähän tälleen suu auki koko ajan, mut herkkiä hengittele. Kyynelehtii tää. Kyllä liikutut sille, niin tästä suoran säädöksen. Tuolta on malliks, mä katson, että mitkä noita kameraa laitan. Millä paikoilla se tässähän tää on mun paikka aika lailla ollut. Vähän vähemmäksi, ei sitä, kun syydään hampparit, niin sä oot siinä, mies. Otetaan tosta tarkennus. Noin. Vähän niinku tää on peilikuva. Näytsä siellä. Totta. Voidaan nyt toi. Ei lyhykkää vielä. Elä vielä. Heitetään nää linkslautaset tästä. Muistapa ottaa se kuva noista. Sitten mä aloin just tekee sitä tässä näin. Hyvä. Heitetään tota nää sossit sinne taustalle. Ei taustalle, sillä järjestetään vähän. Mihin? Siis, siis tällä... Ei, niin, mä otan tästä. Laitetaan hamppareita tähän. Mitä? Pitäisikö siellä olla näitäkin näkyy taustalla tarvikkeita ja... Noin. Otetaan tuo sviitsilisaus pois, kun se ei ole. Pitäisikö laittaa samalle lautaselle? Laitetaan vaan, niin se on fiksumman. Ja sulla on puhas lautanen. Niin. Mä oon vähän sotkenut. Tarvitsetko sä valoa? Vaataks sä sanoa? Älä mitään mäkkäri mainitsi, saatana. On muuten hauska, tiedätkö miten tota... Oon nähnyt videon. Oot nähnyt miten otetaan. Kyllä. Ei oo oikeeta niinku mitään juustoa siellä ja välissä on jotain hemmetin hammastikkuin ostamassa sitä. Kyllä. Tässä saa lamaa nyt siihen. Ei menny. Ei mene, ei oo päällä. Se on automaattisella. Okei. Okay. On kuva, kun postataan somea ja tuota. Juu. Mä otan tuota tosta oman tuota. Sitten me tarvitaan varmaan veitsiä ja haarukoita. Anna mullekin, vaikka mulla on toi veitsi, koska mä en pysty syömään tuolla, jos mä lupasin. Niin siis anna mullekin veitsi. Ei pysty. Ei oo. Mut loppuu veitsi. On kapea budjetti. Kyllä vielä, nenä on vähän, älä perhana. Onneksi sulla oli noin turvakengät jalas. Kroksit jalas. Juu. Mulla on niin likaset lattiat, että mä oon tota kroksit jalas täällä ja vieras on sun valkoiset sukat jalas. Tän ei nää enää ole valkoiset. Tää on kuitenkin ruokaohjelma, niin meidän piti paljastaa, mutta kato. Ei muuten oo valkoiset. Mulla on hemmet. Mistä toi tulee? Mä oon luutunut lattia vasta. Se on tää musta väri, mikä tässä upeassa laattalattiassa on. Maistuuko sun vielä hampurilaisen kanssa vähän? Maito? Ei, ku, joo, tottakai. No, tota, haluatko sä ihan... Mä maistan tätä. Juoksi ne samasta pullosta? Kyllä me varmaan... Selvä. Kyllä me varmaan pystytään siihen. Eiköhän. Ei. Paitsi jos tulee jano samaan aikaan, niin mitäs sitten? Miten se tuolla on käynyt tolleen, että jotenkin meidän päät rajautuu? Toi maistuu pois. Nyt niinku... On vähän tummempaa. Joo. Niin on. Mä niin kato, kun sä zoomasit edes vähän. Joo. No, mä tuun nyt tänne omalle puolelle. Kivemmin. Mä oon selkeästi. Arvaappa muuten kauan ollaan striimattu. No, kun sä puhuit alun perin, että tunti on semmonen vähän, mihin tavoitellaan. Mä olin heti, että ei tuu millään riittämään. Niin mä sanon, että mennään 10 minuutin päästä 2 tuntiikin. 3 minuutin päästä on 2 tuntia. Aika tarkka. Sisäinen kello. Täällä on 5 yli aloiteltiin. Totta. 8 minuuttia. No mikäs tässä? Okei. Okay. Viimeinen vaihe. Leikataan silleen, saakohan näitä puoliksi mitenkään fiksusta. Kokeillaan. Leikataan puoliksi ja sitten tota... Puoliksi? Niin, että sit saa kato kaverille kans. Erittäin hyvä ajatus.
Pitäisikö no. meillä lyö? Onko tässä jotenkin tota... Mulla on kyllä hyvän kokoinen veitsi tähän hommaan, että... Eiköhän tää tästä... Lähtee leikkiin. Mä laitan ihan puolistavasti. Mun on toi veitsikin sopivasti vähän tossa sivussa. Toi ei edes näy tonne. Hyvä. Niin, niin. Mä laitan tuosta. Nyt testataan. Mistä sitä tulee? Sitä leijuu ilmassa. Nyt testataan tota, joku haukku näitä tylsiksi näitä sun veitsiä, että onko näitä tarpeeksi. No sehän on leipäveitsi, se pitäisi toimia, että olisi kyllä ihan ok. Onpa jotakin raskasta. Mulla tuli ihan vesikielelle. Joo, mulla tuli jotain muuta, mutta se on varmaan kuola ja tuu tosta ehkä. Tää ei kyllä tuu onnistu tää näin, mutta tota, tässä meni hamppari ihan pilalle, kun leikattiin kuoliksi. Joo, mä luulin, että tää on hyvä idea, mutta tos on sun. Sun meni vähän paremmin. Mulla mitä vähän sä oot tehnyt siellä? Kansi tippuu vaan tosta. Toi on sun. Oikeesti, tää näyttää jolta rikospaikalta pikkuhiljaa. Tää on kuin se hotellien leipäpöydät. Joukkomurha tapahtuu. Oi voi vittu. Ei tästä tuu yhtään mitään. Anna tänne se kusinen hamppari. Tänks. Tossa. No, no sä et varmaan ole halunnut jäänyt tänne. No, tehdäänkö nyt näin, että maistetaan tätä meikäläisen omaa ensin, sit saa ehkä tommosen tasaisen palasen. Ihan, joo. Ja vähän niinku kommentoidaan. Eihän tää nyt... Sulla on vähän tää kansi. Mä... Sämpylä on vähän musta, palannut vähän. Ihan samalla voimakkuudella käynti niinku tota pahdinta kuin sinäkin. Ja olet sä tehnyt jonkun pikku... Sulla on ollut jotakin... Pikku pränki. Pikku pränki. Ehkä se johtuu siitä, että se kuumeni sen ekan. Miten tää mulle tuli näin... Eikö sulla ollut täällä 6 pihviä? Kyllä. Mä vähän painoin sen lyttyyn äsken. Sitten no, sieltä vähän lähti. Ei tässä varmaan oo 6 pihviä. Ne on varmaan tossa muuten. Mut mä nyt ajattelin, että sä pärjäät ilman... Totta kai, kun no, asiat niin. Siellä on. Taas syö. Tässäkin on sitä chilimajonia, siinä varmaan polttelee niin perkeleesti. Mm. Okei. Okay. Mä vedän tämmösen törkeen ison nyt. Joo, oliko vähän liian iso pala purtavaksi? Äijä on kyllä suurisuinen. Helvetin hyvää. Anteeksi, täältä kiroilin, mutta oikeesti. Sut lähtee näitä puujalkavitsejä. Ja... en voi itselleni mitään. Todella hyvä. Eikö? No. No. Saanko mä maistaa tuota? Siis mitä? Tätä. Tätä sun hamburgeria. Haluatko sä tänne? Tää on todella hyvä. Tuo on nimittäin... Tuo näyttää paremmalta toi, kuin tuo mun. Tää voi veitsellä täällä näitä hamppareita puoleksi. Ei varmaan muuten. Tää näyttää paljon paremmalta kuin tuo mun. Mä vähän autan. Ennen kuin mä kommentoin mitään, niin mä haluan nyt varmistua tästä. Juu. Sä oot kyllä niinku suurien suupalojen mies. Kato. Oho. Hmm. Aika yksinkertainen. Oikeesti eihän tossa maistu hirveästi mikään muu kuin liha ja juusto. Liha ja juusto. Tuomaat sä sen chili-majoneesi siellä? Et varmaankaan, koska sun suu on... En mä maistu mitään. joo. Tää, siis mun tulee tosi paljon mieleen siis mäkkärin tuplajuusto. Tuplajuusto? Mm. Vai triplajuusto? Joo, triplajuusto. Joo, no sama. Mm. Tää on kyllä hyvää. Joo, siis ei se pahaa. Mut maistapa sitä mun. ei se pahaa. Joo. Mä nyt yritän tän selviä jotenkin tästä. Koita leikkaa silleen, että sul tulee vähän kaikkea. Nyt on noita aika haastava tehtävä, mutta mä ne... Se ei saa sitä vähän purkaa. Ei, niin. Tää on ihan mahdoton tehtävä. Kato, tee tälleen vaan suosiolla. Mä leikkaan tosta ensin tämän... vähän. Mä tiedän, mitä mä teen. Okei, selvä. ensin tuosta pikkasen. Noine. Sitten mä otan täältä sun pohjaisuutta. Joo, just näin. Niin sanotut ja pohjat. Kato, että sulla tulee sen sitä ananasta kanssa. Ananasta löytyy. Ethän on muuten millekään allerginen, se on hyvä tässä vaiheessa. Ovi! Ellet laittanut porkkanaa sinne sekaan, niin kaikki on hyvin. En! En mä oikeesti enää oikein sillekään allerginen, mutta... Ikinä kuuluu, että porkkana allerginen. Omena porkkana. Okei. On ihan yleisiin.
Okei. Ne yleensä tulee samaan, jos on myös siitepölyallergia. Mut... Ei ole siitepölyä tässä. Noniin, ei ole. Ääntä kohti. Ääntä kohti. Tää paha kuin nenä vuotaa samaan. Pakko sanoa, että molemmissa kyllä nyt huomaa sen, että nämä on seissyt tässä sen puoli tuntia. Nämä ei enää ole ihan niin freshin makuisia, kun olisi, tulee suoraan grillistä. Niin... Mutta on hyvä. On todella hyvä myös tuo. Toi niinku... Mulla ei nyt heti pysty alkaa vertailemaan mun mielestä, vaikka samoja aineksia näissä on. Mm. Niin kyllä sulla maistui monipuolisemmin niinku nämä terveelliset asiat. Niin kun, mulla oli aika vähän nimittäin salaattiakin tuolla. Mulla maistuu oikeastaan vaan liha ja juusto. Se, ja on, se oli ihan totta. Sulla maistuu ananas ja laitoit sä paprika ja mitään noita majoneeseja ja muuta tonne? Ei, mulla oli pelkästään tota... Laitoit ketsuppia? Joo, ketsuppi on. Ketsuppi ja toi sun. Joo. Niin siinä on sitä kurkkumajaa. Niin. Joo. Mutta toi oli vähän semmoinen ehkä niinku kuivahkon oloinen. Ehkä kun siinä on niin paljon sitä lihaa, niin se teki sen sitten. Et mulla tietenkin maistuu enemmän noin. Siis mulla on vähemmän lihaa, niin sulla oli, kokonaisuus sulla oli ehkä semmoinen. Sulla oli niin, raikkaampi. Joo, kyllä. Mä oon ihan samaa mieltä. Mutta tota, en mä silti oikein pysty niinku laittamaan näitä järjestyksiä, kumman mä tästä niinku mieluummin söisin. Mm-hmm. Totta kai pitää oman puolia sen verran. Mulla siis älyttömän hyvä, niinku, kun tekee itse burgeri. On. Siis paljon parempi kuin pikaravintolasta. Oh. Mä en tykkää, mäkin, siis, mitä sieltä nyt saa. Juustohamburra ja ne muut, ne on ihan tylsän makuisia. Mitä sä yleensä tilaat mäkistä? Mäkistä. Jos sä käyt? Mä aika usein otan ton, sen ruishamppari. Mikä, okay. mikä se on? Onko se niinku ruishamppari? Ensimmäinen ihminen, kenet tien totta. En mä oikeastaan kuullut. Se on ihan, se on jees, se reissumiehen välissä. Joo, tien. Okei. Okay. Siis se tulee otettu aika usein. Okei. Okay. Mielenkiintoista. En ole ikinä testannut. Kannattaa kokeilla. Mä oon jotenkin ollut itse sen elmakomies. Mä vähän ehkä lähden hakemaan tästä, tiedätkö, siinä on pikkasen tollaista niinku... Se ei ole tavallinen hamburilainen. No, tommonen niinku, joku soossi, mikä on vähän tollain niinku silmään tyyppinen. Ehkä se vähän lähin sen tyyppistä tavoittelee tässä, mutta... Okei, okay. Joo. Vähän torsokseen. Muutama pihvi vaan lisää. Niin, totta. Tota, pakko sanoa siitä, siis mäkkärissä vaihtuu aina ne kampanjahampparit, niin niitä yleensä jos siellä on joku uusi, niin sitten menee, jos mä käyn mäkissä, niin sitten mä saatan ottaa se uuden, jos mä en ole maistanut sitä. Mutta mä en paljon ole käynyt mäkissä, mä oikein tykkään, Hese on parempi. Hese on kyllä, siellä on taas se niinku soossipuoli on Heses parempi. Joo, siis Hesen ne hampparit, majoneesit. Jos verrat niinku vaikka Big Mac mäkkäristä ja kerroshamppari Hesestä. Ehdottomasti 10-0 kerrosampari. Kyllä. Siis on. Mä oon samaa mieltä. Toki nämä nyt on aina mielipidejuttuja vaan, että moni muu varmaan ottaa Big Macin, mutta tämä on meidän suora linja. Jaakko Parkkali syö vaan Big Macin. Mäkkärin Big Mackeä, se fanittaa niitä. Niin tota... Liikaa shoutoutta ei ole antanut silleen. Niin, mä oon kattonut ihan liikaa sen ruokaa. Se varmasti seuraa tätä striimiä. Niin. Mä meinasin katsoa, että mä lähden tonne YV-llä silleen, että joo. Haista paskan. Tota... mutta ei me pystytä päättää, kumpi näistä on parempi. Ei, se on täysin mahdotonta. Se on täysin nyt, laitetaan tämä Instagramin tonne, mä avaan chatin täältä samalla, kun mä höpötän, niin Instagramin story. Molemmat pistää ton kuvan, mä lähetän sen sulle ja sit äänestys, kumpi vie, niin kuin ulkonäön perusteella. Pelkästään. Saa asiat tietysti vähän huomioida myös, niin kuin, kenen tekemä se on. Saa, niin, jos ei osaa ulkoa. Niin, no siis jos sä noin sanot, niin mähän voitan. Että. Niin varmaan. Vähän täytyy. No se kuitenkaan ihan hirveästi ero ollut tuossa niin ulkoilijassa. Että jos se on kyllä, että meillä on samat tarvikkeet. Niin, sulla on vähän korkeampia tuolle, katsotaan, mitä tämä tulee. Ei kun se pitää nielasta, vaan nopeasti polttaa sitten seuraavalla vessakäynnilläkin vasta. Se on muuten tulossa. Se on tulossa. Onko vielä tänään vai huomenna vasta edessä? Niin, en tiedä. Tuntuukaan se vielä huomaa. Ihan varmasti. Hyvä, että äijät kituu. Meidän tästä editoimaan IG:sä yhden pätkän tämän päivän sekoilusta. Mitä?
Joo. Niinkö? Joo, Ever tekee sieltä videota. Upea. Vääntää. Upea homma. Ne oli mielekäs laskea sitä. Mä oon kans huomioon menossa sinne. Joo, joo. Mittelee. Niin onko se tota jo täysin... Ei. Ei. Sinne avattiin se lastenmaa, mikä on ennen ollut pulkkana. Joo. Siellä on lastenmaa, niin ne on tykittänyt sen ja sinne noin väsäs reilit ja muut laittu sinne. Jotain. Se on nyt niin kuin ensi viikon lauantain pitäisi ilmeisesti alueita iso rinne. No, näyttää hyvät, kun on ollut pakkasta, niin on saanut tykitettyä sitä. Katsotaan sitten, jos joskus tota haastetta hukkaa sit sieltä jatkohaastetta. Laskettelemaan. Niin, eikö se ole vähän niin kuin äijä, onko se sulla ei? Missä no se, mikä on? Se on ainut laji, mitä mä osaan. Niin. Mm. Joo. Mm. Jos mä haastan sut jossain, niin varmaan niin, siinä. No niin, just näin. Okei. Okay. Katsotaan. Tää oli kyllä hauska tämmöinen testijuttu, että tota... Mä nyt alan ideoimaan sitä, että toteutetaan joku tämmöinen. Joku hauska juttu. Joo. Jotain videota. Se on ihan tota mukavia, nämä on tää tämmöiset live. Tää on tämmöinen keskustelu. Joo, talk show. Chilliä, niinku... Keskustelupaneeli. Ei ole lämmintä eikä mitään, mutta tota... Ihan koska. Jälkifiilikset nyt tosta. Kokonaisuudesta niin, vai tuli siis tästä striimin tästä tulisuushommasta. Nämä no, Wings-jutut. Lähtökohdathan kuitenkin oli sellaiset, että tiedettiin, että mä oon vauvasuu tässä asiassa vähän ja ei ole ihan vaan niin kuin vahvuusalue todellakaan toi tulinen ruoka ylipäätänsä, niin odotuksethan oli aika matalalla. Niin ehkä niin kuin niihin nähden, niin mun mielestä mä suoriudun aika hyvin. Ylititkö itse? Kyllä, ihan varmasti. Jostamista munkin mielestä. Koska sä, mä luulin, että hyvin. Mä oikeasti kidun täällä, että kyllä. Mä pystyn vetämään noita. Kyllä. Siltä vähän tuntukin jossain vaiheessa, mutta ehkä se sitten vähän tottu se suu, koska aiemminkin vähän sitä yritin tuossa sanoa, että musta tuntuu, että kovin reaktio oli vasta siinä toiseksi vahvimmassa. Vai keskimmäisessä? Keskimmäisessä, joo. Niin. Se toiseksi vahvin meni. Ne meni ehkä vähän väärä siellä. Ne oli ehkä väärinpäin, mutta siinä oli ehkä niin kuin itselläni voimakkaan reaktio. Joo. Että tota, sen jälkeen saattoi ehkä olla helpompi ottaa sit tota vahvempaa. Joo. Mutta tota, kyllä pahalta tuntui ja en varmaan niin kuin tee ikinä uudestaan, ellei tällainen painostus tuu. No niin just. Kamerat kuvaa. Mutta tota, niin, ei jatkoa, mutta ehdottomasti tulen uudestaan. Ehdottomasti hyvä kokemus. Hyvä kokemus. Yes, hyvä. Sitä me haetaan. Siitä elämässä on kyse siitä, että saa uusia kokemuksia ja kokeilee. Poistuu vähän mukavuusalueelta. No juuri. Se on aina kiva. Siitä tulee hyvä mieli, kun haastat ittees, poistut mukavuusalueelta. Ja tota, ehkä siinä voisikin olla sitten semmoinen hyvä videosarjan idea. Vois ollakin, kyllä. Lähtee kokeilemaan uusia juttuja. Niin, meikäläinen varmaan riittää noin epämukavuusalueet jonkin verran. Joo, kyllä mäkin. Mä oon silleen avoin kyllä, että mä niinku tykkään kokeilla kaikkea uutta silleen, mutta kyllä varmasti löytyy jotain sit semmoista, mikä niinku jännittää tai on silleen muuten vaan epämukavuusalueelle, ettei halua tehdä. Mm-hmm. Kyllä. Otetaan tästä ideasta. Otetaan, pistetään ajatukseksi. Joo. Hei. Oikein paljon kiitos kaikille, ketkä on niin kuin tähän asti seurannut alusta tai tullut jostain puolesta välistä mukaan. Ja tota, ketkä on täällä pistänyt kommenttia jutellut. Niin tota, tää oli tämmönen setti. Tota, me aletaan tästä niin kuin lopettelemaan tätä striimiä ja varmaan, jos jaksetaan, niin mennään nää syömään tuohon olohuoneen puolelle. Ja tota, mitä tehdään? Katsotaanko me tätä striimiä sitten tallennetta? Ja sitten makuuhuoneen puolelle sen jälkeen. Nukkuu. Mulla on sitä jäätelöä. Ai niin. Mä ajattelin sitä. Joo. Kyllä. Kiusallinen lopetus. Mennään. Tota, mä luulin, että siitä ei saanut puhua. Ei siitä saanutkaan. Sä möläytit. Okei. Eiköhän lyö pakettiin tää. Hei. Kiitti kaikille. Tota, tää tosiaan on katsottavissa vielä uudestaan. Mä en tiedä, meneekö tää saman tien tonne nettiin vai tota... Että säkin oot nyt sit jumisikuisesti mun kanavalla. Yes. No niin, hei, kiitti Vatu oikein paljon, että tulit tähän. Ja tota, vaikka tää oli tämmönen vähän random juttu, mä vielä loppuun sanon, että tota, mä siis lupasin, mä kehuskelin, kun mä sulle tota hampurilaisen laittu taidoilla vähän. Ja vähän fleksasit noin piivien määrällä ja jälkeen älyttömästi noin. Joo, sit mä tota, mä lupasin treffit Vatulle yksi kertaa, että mä sanoin, että mä paistan sulle KPL-burgeria ja tota... Sitten mä kutsuin sen niin kuin siinä mielessä. Sitten meillä meni tosi kauan, että me saatiin järjestettyä tämä. Niin tämähän oli varmaan kolmas vai neljäs yritys. Joo.
aina mitäs meillä tuli. Jotenkin se aina peruntui, mutta tota, nyt pääsit paikalle ja tota, onneksi me tehtiin tämä. Kyllä, oli siistiä. Joo. Hyvä kokemus, niin kuin äsken sanottiin. Joo. Tämä alkaa olla itsestä toistamista. Niin on. Nyt vielä viimeisen kerran heitän lippaa teille. Ja mä teen vasurilla sanoa. Pasi Välimäki kiittää ja kuittaa. Kotona varmaan ehkä. Kiitos, hei. Unohtu kokonaan käyttää. Mulla olisi ollut täällä näitä hienoja tämmösiä. Silloin kun äijää poltteli, niin olisi voinut käyttää tota. Tuommoista tulisuus. Laitetaan sen. Siis loppuksi nyt? Ei, tää menee vielä täällä. Nyt kuuluu ääni ja kaikki. Mutta mä näytän nyt katsojille vielä, miten tommonen olisi ollut. Ehkä meidän noin naamat. Otetaan thumbnaili. Ehkä mä saan sen just. Naamat mulle. Oli kuitenkin tarpeeksi punaiset, että ei tarvitse tosta filteriä. Ei me ehkä. Meni hyvin ilmankin. No niin. Joo, hyvä. Kiitos, hei. Joo. Moikka. Ai niin. Hyvää itsenäisyyspäivää maanantaille kaikille. Ja viikonloppuun. Moro.